The broadcast is now starting. All attendees are in listen-only mode. Hyvää iltaa ja tervetuloa Uskalla innostaa nettiseminaari. Tajusin justiinsa, että hyvää iltaa ja ehkä vähän väärä sanoa, että mä yleensä pidän näitä iltaisin. Ja nythän on käytännössä aamu, vaikka täällä missä me ollaan, ilta jo pikkuhiljaa tulossa. Olen tässä vieressä Syrjälän Teemu ja hän on tänä päivänä meidän vieraani ja itse olen siis Ilkka Kokkolanmäki Uskalla innostettiin. Morjens Teemu, tervepä terve Ilkka. Ehittiin just sopivasti tähän aloitukseen ja hyvin innoissani. Tunnen veren virtaavan täällä Suomessa. Loistavaa. Joo, me ollaan oltu innoissaan tässä koko seminaarista. Muutama juttu tähän seminaariin liittyen. Eli nyt tässä pitkästä aikaa käytetään näin, että jos sä katsot sinne ruudulle, tietokoneen ruudulle, niin sun pitäisi nähdä meidät, eli näkyy tämmöisenä videokuvana. Tätä järjestelmää ei ole tarkoitettu tähän, niin voi olla, että se ei näy ihan kunnolla, se voi olla jonkinnäköistä pikseli myös tai muuta, mutta ajateltiin, että päästään sut paremmin tänne, missä me ollaan. Eli me ollaan kummatkin tällä hetkellä Taimaassa viettämässä talvea toteuttamassa täällä elämää. Ja mä en tiedä, mistä sulla lähti tää juttu. Miten sä päädyit tänne alun perin? Mä oon täällä muutama vuosi sitten kävin ekaa kerran. Mä silloin vähän tunnistin semmoisen, että todella hyvä, että semmoisen vibaat on. Että jos tykkää vaikka luoda asioita, niin on hyvä, että se ympäristö tukee sitä. Ja täällä ihan selkeästi on semmoista luovaa energiaa ja semmoista hyvin hyväksyväistä energiaa, niin täällä on helppo olla ja toteuttaa omia. Sitten päätin tulla toisen kerran ja törmäsin sitten sinun sillä tiellä ja tässä olen. Hyvä. Hienoa, että nähtiin täällä. Tämä oli oikeasti mukava juttu. Yritän samaan aikaan myöskin lukea kysymyksiä, mitä teiltä tulee. Eli te voitte lähettää kysymyksiä. Sulla on siinä tietokoneella se control-paneeli, mistä sä pystyt näkemään erilaisia asioita. Yksi on se, että sä pystyt lähettämään kysymyksen tänne meille päin ja mä pystyn lukemaan sen. Eli jos sulle tulee kysymyksiä tämän webinaarin aikana, niin mä mielelläni kysyn niitä sitten Teemulta, varsinkin jos ne liittyy asiaan, mutta yritän niin käsittelemään kaikki sillä tavalla. Ja jos tulee jotain teknisiä ongelmia tässä matkan varrella, niin et kuule meitä, niin se voi johtua sun omasta nettiyhteydestä tai meidän pään nettiyhteydestä. Ja joka tapauksessa saat tästä jälkikäteen sitten nauhoituksen, äänityksen, joka sitten, josta sitten kuulet nekin asiat, mitkä ei mahdollisesti ole kuulunut tässä. Mutta toivotaan, että kaikki menee tekniikan puolesta oikein hyvin, pääasiassa, että nautit menosta. Ja tässä oli hyvä kommentti, että saisiko lintujen äänet pois, ikkuna kiinni tai jotain. Me ollaan nyt tässä ulkona ja me tehtiin tämmöinen päätös, että kun me ollaan kerran täällä, niin me halutaan tehdä tämä ulkona. Ja mä en voi säätää lintujen ääniä pois. Me itse asiassa nautitaan niistä lintujen äänistä todella paljon. Toivottavasti ne ei niin kuin käy häiriöksi siellä omassa päässä. Hyvä. Mutta mennään aiheeseen. Eli meillä on tänään aiheena tietoinen hyvinvointi. Ja Teemu, mitä mä ainakin tunnen itse, niin voi sanoa, että hän on hyvin hyvinvoiva ihminen. Joka kerta, kun mä oon nähnyt hänet, niin hän on voinut tosi hyvin. Itse asiassa mun mielestä se hyvinvoiva on itse asiassa aivan liian vähän kuvaamaan sitä, että miten hyvin Teemu voi, koska mun mielestä näyttää siltä, että hän todella nauttii elämästä ja on sitä niin kuin, on niin kuin täysin rohkeasti sitä, mitä on, voi hyvin. Se on oikeasti hyvä katsoa. Ne ihmiset, ketä mä otan nettiseminaariin, ne on yleensä ihmisiä, jotka puhuu semmoista asiasta, mitä ne myöskin toteuttaa. Eli ei niin, että olisi vaan lukenut jostain kirjasta jotain ja tietäisi paljon asioita, vaan nimenomaan semmoisia ihmisiä, jotka toteuttaa sitä asiansa. Ja Teemu mun mielestä on todella hyvä kuva siihen, että toteuttaa myöskin sitä, mistä puhuu. Kiitos. Todella, todella mukava kuulla, että se, jos se tavallaan ilmeneekin, koska sitähän ehkä tässä hyvinvoinnissakin haetaan, että mikä on tavallaan se oma vaikutus siihen hyvinvointiin ja miten se heijastuu sitten siihen ympärillä olevaan maailmaan. Todella mukava kuulla, jos siinä vähäkään saa sitä fiilistä, minkä itse kokee sinne sisällä päin. Että kuitenkin kysehän on meistä kaikista, ei pelkästään se yksilö hyvinvoinnista. Kauniita sanoja ei hyvin väärin. Hyvä. Jonkin verran pyydettiin, että volyymiä laittaa isommalle. Mä pystyn sitä täältä muuten isonta, mutta me voidaan tulla kumpikin vähän lähemmällä konetta.
niin tota, kuuluu sillä tavalla, koska nyt menee tähän kahta mikrofonia, niin mennään tällä yhdellä mikrofonilla. Me varmasti selvitään näistä teknisistä asioista ja saatte vähän Suomeen myöskin aurinkoa tuolta taustalta. Oikein hyvä. Mutta tota, mennään tarkemmin tuohon aiheeseen ja kiitos kaikista kysymyksistä, mitä on tullut. Me pyritään vastaamaan niihinkin joko tämän tunnin aikana ja sitten mennään vähän tämän tunnin jälkeen siihen, että minkälaisia kysymyksiä on. Eli tiedetään sellaiset pientä kysymykset ja vastaukset tosiaan ihan suoranaisesti. Mutta jos lähdetään siitä, että tässä sulla on erilaisia asioita, mitä sä elämässä nyt tehnyt. Sulla on tanssia ja tietoisuutta ja ravintoa ja meditaatioita. Sulla on sellainen sivusto kuin raakaruokaa.com, eikö vaan? Haara löytyy tässä jo. Joo. Sitä enemmän vettä, mutta mukana ollut siinä. Joo, kyllä. Eli sulla on niin monia erilaisia puolia. Ja viimeksi kun nähtiin, niin sä olit meditoimassa puistossa, seisoit päällä, mikä oli mun mielestä niin siisti juttu, että mä halusin itse opetella sen ja Teemu opetti sen sitten mulle. Ja joka tapauksessa tässä oli just kysymys kuuntelijoilta, että mikä oli ensin, tanssi, tietoisuus, ravinto vai meditaatio? Aikamoisella kysymyksellä lähdetään liikenteeseen. Ehkä siihen voisi vastata sillä tavalla, että jos ajatellaan lasta, minkälaisessa tilassa se syntyy, niin se on hyvin läsnä oleva. Mun mielestä meditaatio on vaan pelkästään hyväksyvää läsnä olemista, ettei sen kummallisempaa. Ja jos ajatellaan lapsia, niin ne on täydellisesti siinä tilassa. Ja toisaalta jos ajattelee niiden liikettä, niin niiden liike on hyvin luonnollista. Ei ne sitä turhemmin tavallaan mieti, vaan ne toteuttaa vaan sitä liikettä. Mutta toisaalta mä uskon, että jokaisella meillä on se. Että meillä vaan eletään monesti semmoista aikaa, että me unohdetaan se niin helposti. Ehkä meidän yhteiskunta on vähän semmoinen, että se vähän ottaa niitä luonnollisia elementtejä pois sieltä. Ja tavallaan se ihmisen oma sisi ehkä jää sieltä sitten helposti. Eli tavallaan mä voisin sanoa, että ne on sisäsyntyisiä asioita kaikki, niin kuin ne on kaikilla muillakin. Että ehkä tässä on nyt tehty vaan semmoista, että yritetty saada takaisin niitä ja yritetty oppia elämään vaikka tai liikkumaan luonnollisesti tai syömään luonnonravintoa. Että tavallaan enemmän sitä niin kuin vanhaa, mikä on jo siellä, niin yritetty muistaa taas. Tosi vaikea vastata, että mikä on ensin tullut, mutta tämmöinen vastaus tuli tähän hetkeen mieleen. Hyvä, mutta kaikkea. Jos olet käynyt täällä tanssimassakin ympäriinsä ja nämä on niin kuin niitä asioita, mitä sä hallitset oikeasti kunnolla. Kovasti yritetään ainakin pyrkiä oppimaan niin paljon kuin tässä kehossa se on mahdollista. Mahdollisuuksiahan meillä kyllä on, niin kuin hyvinvoinnissakin, että kaiken aikaa se kenttä laajenee, että mitä me ymmärretään ja mitä pystytään toteuttamaan. Et yksi asia, mikä just tässäkin tuli mieleen, oli se, että miettikää, että me ollaan nyt niin kuin Taimaassa ja tää tulee lähetys Suomeen ja tavallaan vaikka kilometrejä hyvin paljon välissä, niin teknologia mahdollistaa sen, että me pystytään olemaan yhteydessä toisiin. Ja hyvinvoinnissa on sama asia, että tavallaan niin kuin uskomaton määrä niin kuin kikkoja, keinoja, mitä me voidaan tehdä, jos me vaan otetaan ne käyttöön. Mutta se oli monesti just siinä, että meillä on sitä tietoa, mutta ei ehkä niitä käytännön juttuja, että otettaisiin se tieto käyttöön. Että tavallaan se on ehkä hyvinvoinnissa se tärkein juttu. Niin kuin elämässä yleensäkin, että toteutetaan, tehdään asioita. Kyllä. Mä siis kirjoitin semmoisen blogitekstin, että hyvinvointia vai voit hyvin. Eli toinen on niin kuin hyvinvointi, on vaan niin kuin yksittäinen, ihan niin kuin se olisi yksittäinen asia, kuinka voi niin kuin vähän sormia napsauttamalla, niin se on tossa. Taas se, että voi hyvin, on jotain, mitä tehdään koko ajan. Aivan. Että jotain tarvitsee tehdä sen oman hyvinvointinsa eteenpäin. Kyllä. Hyvinvointi on mulle tosi lähellä sydäntä, koska aiheena ja muutenkin. Siis se on sitä kaikkea, mistä mä haluan niin kuin jatkuvasti enemmän tietoa. Niin sillä myöskin tämä tunti sun kanssa on hyvin mielenkiintoinen itsellekin, että mitä kaikkea uutta tämä avaa itselle. Ja vaikka sä tietysti tosi paljon hyvinvoinnista, niin ei se ole sitä, että tietää niitä asioita, vaan se, että nimenomaan toteuttaa. Kyllä, kyllä. Hyvin samalla. Meidän aiheena on tietoinen hyvinvointi. Niin mitä sä tarkoitat tällä tietoisella hyvinvoinnilla? No se itse asiassa on termi, mitä hirveästi ei olla niin kuin tässä yhteydessä. Tietoisuuttahan on juteltu hyvin monet ihmiset monessa eri yhteydessä, mutta ehkä tässä hyvinvoinnissa se on vielä. Tai itse asiassa sitäkin on mun mielestä toteutettu niin kuin vanhoissa, jos mietitään just itämaisia kulttuureita. On Ayurveda, on kiinalaista lääketiedettä. Siellä se on ehkä just tätä, että siinä on enemmän tietoisuutta siinä, että tavallaan miksi tehdään ja mikä vaikutus on milläkin jutulla. Että tavallaan se suunta on niin kuin selkeämpi. Että jos ajatellaan nytkin vaikka meidän yhteiskuntaa, niin se on monesti semmoinen, että
se antaa tavallaan yhden mallin, joka pitäisi sopia kaikille. Että se tavallaan unohtaa sen, että me ollaan yksilöllisiä osia. Et toki me ollaan siitä samasta lähteestä kaikki, mutta silti meillä on jokaisella ne yksilölliset eri tarpeet. Että tavallaan se, että kun meillä tulee pikkusen enemmän tietoisuutta siihen omaan tavallaan arkeen, omaan hyvinvointiin, me tehdään enemmän niin kuin, ihan muutamilla kysymyksillä semmoisia, että selkeytetään sitä, että mitä mulle on hyvinvointi, mitä sulle on hyvinvointi, mitä sulle on hyvinvointi. Että se ei välttämättä ole niin kuin kaikilla aina se sama. Että hyvin samoja elementtejä on monesti. Eli ehkä se, mitä haen tästä takaa, on just se, että tavallaan sitä ulkoa ohjautuvuudesta enemmän siihen sisäiseen ohjautuvuuteen. Että tehdään niin jokainen yksilöllisiä valintoja se oman hyvinvoinnin eteen. Että semmoisilla ajatuksilla sitä voisi lähteä tarkastelemaan. Hyvin yksinkertaisia juttuja, että eihän nämä mitään niin maailmaa tavallaan mullistavia ole, mutta monesti ystävissäkin niissä yksinkertaisimmissa asioissa on ne suurimmat perusteet, että jos me keskitytään niin. Kyllä. Eli parempi saavuttaa itselle se hyvinvointi sen sijaan, että vaan haluaisi, että mä haluan voida hyvin, niin kuin lisää hyvinvointia, ja sen sijaan, että oikeasti miettii, että mitä just mulle tarkoittaa se hyvinvointi. Kyllä, kyllä. Ja just sekin, että tavallaan sitten siihen tulee se ajatus, että okei, tänä päivänä se on tämmöinen, mutta mihin suuntaan mä haluan mennä? Haluanko mä mennä semmoiseen suuntaan, vaikka että mä selviän vaikka 30 asteen pakkasessa, teen siellä vaikka lumitöitä tai juokseen Kuusamon erämaastossa, vai sitten, että onko tropiikin lämmössä ja haluaa elää semmoista todella kevyyttä. Että tavallaan se on se oma päämääräkin vähän selkeämpi siinä, että minkälaisen hyvinvoinnin haluaa luoda huomenna. Ja tänään taas tehdään ne kaikki asiat, jotka mahdollistaa se tuloksessa. Aivan. Joo. Jos sitten voisit kertoa, että mitä se sulle on, mitä sulle merkkaa hyvinvointi? No, jos ihan yksinkertaisesti sen sanoo, niin mulle se merkkaa sitä, että mä saan kuunnella sydämen ääntä ja pyrkiä toteuttamaan sitä, niin kuin siinä hetkessä koen parhaaksi. Ja tavallaan, että sekään ei olisi niin kuin siinä hetkessä se, mikä määrittelee se huomisen. Kaiken aikaan pitää semmoisen kuuntelun, että mikä on niin kuin tässä hetkessä tärkeintä. Keskity olennaiseen, seuraa sydämen ääntä. Ja tavallaan se, että mitä paremmin mä voin, sen paremmin mä pystyn tavallaan kuuntelemaan ja kehittämään sitä. Että oikeasti, että se ei ole pelkästään semmoinen asia, että mä voin hyvin, että mä vain voisin hyvin. Vaan se, että okei, se mahdollistaa kaiken. Että kun oikeasti ei mene aikaa siihen, että miettii, että itse jaksin ottaa sängystä. Vaan se, että kun se, mun mielestä se keskittyminen tulee sitten niihin asioihin, mitkä mulle on tärkeitä. Ja se, että taas ei se tarvitse olla sillä seuraavalla ihmisellä se sama asia, mikä kiinnostaa. Mutta jokaisella on asioita, niin haluaa panostaa. Että siinä mielessä se hyvinvointi, kun se tukee kaikkia niitä asioita. Aivan. Ja mä mietin, että miten niin kuin itsellä on ollut hyvinvointi. Niin joskus, kun mä kilpailin, niin se oli sitä, että niin kuin, mitä parempi oli suorituskyky, niin tavallaan sitä paremmin voinkin. Toisaalta se joskus aiheutti erinäisiä niin kuin remppoja ja muita, että en mä tiedä, oliko sitten oikeasti edes niin kuin hyvinvointia. Aivan. Hyvin samoja kokemuksia. Mutta taas tänä päivänä se on muuttunut. Eli sehän voi muuttua se ajatus siitä hyvinvointiasta pitkin elämään. Niin tänä päivänä mä koen, että se on enemmänkin semmoinen, että kun mulla on hyvä olla, niin mä voin hyvin. Ja se on niin kuin tosi kokonaisvaltainen mulla. Liittyy kaikkeen tekemiseen, tunteisiin, syömiseen, juomiseen, ihan kaikkea. Aivan. Ja tuossakin on tärkeää, että sinä kuuntelet just sitä omaa sydäntäsi, joka kertoo sinulle kyllä. Hyvä. Joo. Pieni pyyntö on, että et voi puhua Teemu vähän lujempaa. Teen parhaan. Kiitos. Ja ilmeisesti vähän pätkii. Toivottavasti kuuluu joka tapauksessa, me tosiaan lähetetään tämä äänite ja me tehdään täällä parhaan. Me haluttiin tehdä tämä livenä sulle ja näistä maisemista tällä tavalla. Se oli se, mistä me innostuttiin. Jos mennään tuohon eteenpäin ja minkälaisia niin kuin hyvinvoinnin elementtejä sä koet olla? Jos ajatellaan kokonaisvaltaista hyvinvointia, niin se on niin hassu termi, kun siihen kuuluu kaikki. Että tavallaan se, että ihan kaikkea me ei välttämättä tänään ehitä käsittelemään. Mutta jos ihan semmoisia perustavia, mitkä jokainen niin kuin ymmärtää, että se vaikuttaa siihen omaan jaksamiseen, niin ehdottomasti ravinto. Ravinto on semmoinen, että siitä me luodaan se pohja. Liike, minkälaista liikettä. Meidät kuitenkin on luotu liikkuviksi olijoiksi. Että vaikka nytkin istutaan, niin se ei ole ihan meille se luontaisin juttu. Että jonkinlaista liikettä. Ja tavallaan se, että taas niin tämmöistä
hyvin yksinkertaista kuusamalaista logiikkaa, mutta just sen, että meillä olisi niin kuin yhteyttä enemmän siihen luontoon, luonnollisiin elementtiin. Olisi tuuli, olisi aurinko, nyt meillä on aurinko tuolla paistaa, olisi maakontaktia, olisi tavallaan puhdasta vettä. Että hyvin semmoisia yksinkertaisia juttuja, mutta tietyllä tavalla kun me saadaan enemmän sitä kosketusta sinne alkuperäiseen, mun mielestä sieltä ne tulee ne kaikki hyvinvoinnin elementit. Että tavallaan mitä luonnollisempaa ruokaa, mitä luonnollisempaa vettä, mitä luonnollisempaa ilmaa. Että sekin monesti unohtaa, että ilmakin on käsitelty on monesti, niin kuin vaikka täällä, niin kuin olet varmasti huomannut, että menee sisälle, niin on todella, todella vaikka kylmä, vaikka ulkona on todella kuuma. Että se ilma, mikä siellä on, niin se ei välttämättä ole sitä kaikista pressintä ilmaa. Että monesti, että tavallaan saadaan se alkuperäisin juttu, mitä monet puhuu, niin saadaan sitä pikkusen siihen hyvinvointi mukaan. Hyvin yksinkertaisia juttuja. Ja sitten taas mun mielestä ne on niitä pohjaa, että sitten kun se on se pohja siellä, voi hyvin, ja sitten voi alkaa toteuttaa niitä, kun jokaisella meillä kuitenkin on se halu toteuttaa tiettyjä asioita. Että tavallaan se hyvinvointi tulee, niin kuin sinustakin paistaa se, että no niin fiiliksissä, kun pääset uskalla innostaa juttuja tekemään, että näin painat vaikka 4 päivää tavallaan töitä putkeen, mikäli se sitä vaatii, eikä se ole sulle välttämättä niin kuin työtä, vaan se on intohimo. Että tavallaan niin sekään ei olisi välttämättä mahdollista, ellei se olisi se hyvinvointi sillä pohjalla, että mä voisit ilmentää itseä. Eli tavallaan just sydämen seuraaminen, että oikeasti tekee niitä asioita joka päivä, joista se hyvä olo tulee. Koska me ollaan niin, tavallaan se fyysinen on yhteydessä siihen niin meidän mentaalisen hengisen jaksamiseen, että me saadaan sieltä niitä hyvän olon kemikaaleja, me saadaan sieltä niitä tavallaan niin fyysiselläkin tasolla vaikuttavia asioita, mitä me toteutetaan vaikka mielellämme. No niin selkeästi yhteydessä, että pohjakuntoa ja sitten sitä oman sydämen seuraamista, niin mun mielestä siinä on semmoisia muutamia elementtejä selkeästi, mitä ainakin itse olen kokenut tärkeäksi. Toi on aika lailla sitä itse asiassa ydinjuttua myös, mitä mä oon itse halunnut tehdä ja mihin uskalla innostua keskittyä, että auttaa ihmisiä tekemään oikeasti sitä, mitä haluaa. Koska mä oon itse kokenut sen niin voimakkaana, että jos yrittää tehdä asioita, mitkä että niin kuin pääasiassa, jos muuttaa edes sen yhden asian, niin kuin se, että suurin osa on päivästä käyttää johonkin, mitä ei oikeasti tykkää tehdä, niin se vaikuttaa siihen hyvinvointiin niin paljon. Kyllä, kyllä. Että sillä, niin kuin, jos tuo sen vähän, kun mä mietin sitä, että osa saattaa ajatella, että sydämen seuraaminen, että se voi olla niin kuin ihan vieras ajatus tai jotain muuta, että se ei kuitenkaan niin voi tarkoittaa sitä, että sä teet sitä työtä, mitä sä haluat tehdä. Tai jos et tiedä, mitä se työtä on, niin löytää semmoinen. Kokeilla erilaisia juttuja. Että se, että elämän käyttää semmoisia asioita, mitkä tuntuu itsestä mukavilta. Kyllä. Ja se voi olla niinkin yksinkertainen asia jossain tilanteessa, että kokee vaikka suurta stressiä, niin ottaa itselle 15 minuuttia. Että ei, nyt ei mitään muuta, että mä haluan olla vaan hiljaa. Se voi olla niin simppeli teko, mutta se on myös niin simppeli teko jättää tekemättä. Että tavallaan se on niin tavallaan helppoja juttuja, jos ne vaan otetaan käyttöön. No. Ja no mä koen, että toi on ehkä se vaikeimpia asioita tämän päivän maailmassa, tai sitten se on vaan mun elämässä. Mutta se, että ottaa vaan vartin tai ottaa vaan 5 minuuttia itselleen ilman mitään, niin sillä on oikeasti huikea vaikutus. Mä olin eilen lentämässä tuolla viidakossa semmoisella köysiratoilla ja se pari tuntia mun omaa elämää. Siellä oli kylläkin muitakin ihmisiä, mutta se oli jotain semmoista, mikä niinku, missä sai kyllä lentää. Niinku fyysisestikin lensi, mutta myöskin mielellisesti. Ja huomasi, kuinka niinku latautui siellä oikeasti voimakkaasti, kun pääsi olemaan niinku tekemässä jotain ensinnäkin, mitä niinku oli odottanut pitkään, että saa tehdä ja oli mukavaa tehdä. Ja myöskin se oli semmoista, että se oli täysin vapaata, että ei ollut niinku mitään, missä tarvitsisi olla, mitään, mitä pitäisi tehdä, vaan sai tehdä semmoista, mistä tykkää itsensä kanssa. Uskomattoman tärkeä. Kyllä. Oikein hyvä. Miten sä ajattelet, että tämmöisen niin kokonaisuuden, kun näitä niin kuin monta asiaa, tai itse asiassa puhutaan ensimmäisestä kokonaisuudesta, että keho, mieli ja sielu, ja nämä niin kuin jonkinnäköisenä yhtenäisenä kokonaisuutena. Miten sä käsität ensin näin, niin kuin keho nyt on ihan selkeä, se on tässä, mikä meillä on. Mieli on jokaisella, mutta sitten on sielu. Se voi ehkä mun mielestä käsittää useammallakin tavalla, että miten niin kuin
ja jollekin se voi olla kuuntelijoista ihan vieraskin asia. Ja miten nämä niin kuin kaikki, miten sä koet tämän kokonaisuuden? No ensinnäkin silleen mun mielestä on hyvä ymmärtää, että ne on vaan sanoja. Että tavallaan noissa jokaisen sanan tilalle jokainen voi käyttää semmoista sanaa, mikä itse resonoi paljon selkeämmin. Että jollekin vaikka se sielu voi olla tosi semmoinen sana, että ui, heti tulee vähän semmoinen, että en haluaisi kuulla. Mutta ehkä sen voisi niinkö tämmöisenä syvimpänä olemuksena, että joku, jos haluaa vaikka muuttaa sanoja. Mutta se yhteys, mikä on niinkö niin selkeä, on siinä, että no ensinnäkin se on niin hassua, että me erotellaan se jo tuossa puhekielessä, keho, mieli, sielu. Mutta se tavallaan helpottaa meitä ymmärtämään, että siellä on useita eri osia siinä samassa kokonaisuudessa. Että se, jokainen tietää kuitenkin, että mitä se keho on, mutta ehkä harvemmin niin kuin ymmärretään sen vaikutusta, että vaikka se, mitä me syödään, että se kuitenkin se menee tuonne meidän mahaan, jotka on tavallaan meidän toiset aivot. Sieltä se lähettää niin kuin tiettyjä tuntemuksia meidän aivoille, joista me koetaan tavallaan se, että miten me voidaan, minkälainen fiilis on, minkälaisia tunteita me saadaan. Ja taas se, että jos siellä on semmoinen tila, että me saadaan vaikka hyviä tuntemuksia sieltä ruoan johdosta, se taas vaikuttaa siihen, että miten me vaikka ajatellaan. On huomattavasti helpompi ajatella selkeästi ja toisaalta myös semmoisia niin kuin itseä tukevia ajatuksia, kun siinä on semmoinen positiivinen kieli. Mutta se voi mennä myös toiseen suuntaan, että jos se, esimerkiksi ravinto on semmoista, mistä tulee vaikka huonoa fiilistä. Ja sitten se taas, että minkälaisia ajatuksia saa liikenteessä. Että se on niin suuri kokonaisuus, että mä uskon, että meistä kukaan ei ymmärrä sitä ihan täysin. Et tavallaan sitä kokonaisuutta ei välttämättä tarvitsekaan ymmärtää, mutta se, että ehkä tärkein tieto, mikä just siinä on, että kaikki vaikuttaa siihen. Et joku oli muistaakseni jossain vaiheessa kysynyt semmoista kysymystä, että vaikuttaako ruoka mieleen. Ja se ihan suoraan vaikuttaa. Et se ei välttämättä ole se niin kuin heti se reaktio, mutta se on niin kuin pitkän aikavälin kasauma, että minkälaisilla elementeillä me kasataan tuonne itse. Ja siitä me lähdetään myös sitä meidän näkymätöntä minäämme rakentamaan. Että jokainen ymmärtää, että kuka se on tuolla, joka juttelee, kuka se on, joka tuolla puhuu. Että sehän on jotain, mitä ei nähdä niin silmiin. Että se on kuitenkin, ja silti se kuuluu meihin itseään. Hmm. Että tavallaan, että se on hyvin, hyvin laaja käsite. Mutta se, että jos siitä pikkusenkin saa kiinni, että jokainen osa-alue vaikuttaa siihen. Ja sitten taas se, että jos me vie se ihan toisinpäin, että miten me ajatellaan, jos me vaikka syyään. Että minkälainen on meillä se ajatus ja keskittyminen, mihin se on, onko se yleensäkään siihen ruokaan vai huomispäivän töissä, niin se vaikuttaa ihan täysin siihen, että miten vaikka ruoka imeytyy, miten se ruoansulatus toimii. Eli ne on niin selkeästi niin kuin molemmin suuntaisesti. Et mitä enemmän me saadaan siihen linjaan, niin mä uskon, että sitä paremmin se kokonaisuus siinä voi. Ja sitten se tavallaan se syvä minä sieltä pääsee toteuttamaan ja olemaan se lapsi tai kotiäiti tai koti-isä, mikä se nyt ikinä onkaan. Että tavallaan jokainen osa on vaikuttaa. Hmm. Tästä tuli muutama asia mieleen. Yksi on se, että niin kuin syöminen, läsnäolo syödessä. Mä uskon, että tässä on niin kuin suurin piirtein jokaisella parannettavaa. Hmm. En tiedä, kun sä itse niin. Mä oon nähnyt Teemun syömä useita kertoja, kun ollaan tässä käyty syömässä. Ja hän on kyllä niin läsnä sen ruoan kanssa. Siis on ihan uskomatonta. Mä usein puhun ihmisten vaikutuksesta. Että sieltä, missä ympäristössä olet, ketä sun ympärillä on, niin se vaikuttaa aina suhun. Mä voin sanoa, että mun syöminen on kokenut muutosta taas, kun mä oon miettinyt Teemun kanssa aikaa, koska se on hidastanut tosi paljon. Ja mä pyrin nauttimaan ihan toisella tavalla. Et menin tuossa yksi päivä syömään tuohon kulman taakse mun aamupalaankin ihan vaan yksikseni, niin sitä tuli, että mä olin yksin sen ruoan kanssa. Mä olin varmaan niin kuin puoli tuntia tai tunnin siinä, mä en tiedä kuinka on käytännössä. Jokaisen suupalan niin kuin todella hitaasti. Ja siis siitä tuli ihan uskomaton olo. Niin kuin ihan erilainen olo siitä ruoasta kuin sen, että sen olisi vaan syönyt nopeasti. Mm. Kyllä. Kyllä. Ja siihen, joo, sanomaan. Niin. Mä ajattelin tässä tuli kommentteja, että puhukaa jostakin muusta kuin itsestäänselvyyksistä. Että me ollaan luettu kaikki kysymykset, mitä on lähdetty etukäteen ja näin. Niin sitä kautta me ollaan saatu tietää, että minkälaisia ihmisiä on linjoilla. Ja pyritään tietysti rakentaa sen mukaan. Ja mun mielestä on aina hyvä aloittaa perustasta, että niin kuin perusta on kunnossa. Että niin kuin joku tämmöinen, että on helppo tietää tämä syöminen, jos palataan siihen, mistä aloitettiin. Se, että toimii oikeasti sen mukaan, mitä niin kuin tietää. Ja se, että tietää, että on hyvä syödä hitaasti ja myöskin tekee niin.
Se on ihan totta. Hyvä kommentti siinä mielessä, että puhukaa jostain muusta kuin itsestäänselvyyksistä, mutta kun itsestäänselvyydet on ne justiinsa ne pohjustat, mitkä luo sen. Tavallaan kun se on, hyvinvointi on ihan törkeen helppoa, aivan uskomattoman helppoa. Jokainen halutessaan pystyy siihen, kyse on vain siitä valinnasta. Ei se muuta ole. Niin, kuin, niin. Niin, periaatteessa joka hetki voi valita, että voinko mä nyt hyvin. Että vaikka olisi kaikki asiat ihan päin seiniä elämässä, niin siltikin jokainen hetki voi valita sen, että voinko mä nyt kuitenkin hyvin omassa elämässä. Kyllä, hyvin suuresti. Hyvin suuresti. Ja sitten toinen oli liittyen tuohon, että tosiaan joku oli kysynyt, voiko ruoka vaikuttaa niin kuin mieleen. Ja mä olin justiinsa ennen kuin aloitettiin tämä nettiseminaariin tapaamassa tuossa semmoista fruitarian ryhmää. Eli ihmisiä, jotka syö pelkästään käytännössä hedelmiä ja niin kuin, että ruokavalio koostuu taas hedelmistä, mutta myös salaateista ja näin. Mutta oikeasti niin kuin ei-kokautuista ruuasta. Ja siellä just juteltiin sen porukan kanssa siitä, että, niin kuin, että mitä kaikkea on oikeasti alkanut tapahtumaan, kun on niin kuin vaihtanut siihen ruokavalioon. Osa sanoi, että niin kuin ei pysty enää katsoa jotain väkivaltaisia elokuvia. Että se on, niin kuin, että se on vaikuttanut niin paljon, että niin kuin ei tee mieli katsoa väkivaltaa. Ja niin periaatteessa mitä muuta tapahtunut muuta kuin se, että on vaihtanut sen ruokavalioon ja sitten alkanut tapahtua tällaisia muutoksia. Toinen taas sanoi, että he on tullut ihan hirveän niin kuin liikkuen. Niillä oli kaikilla itse asiassa pillarit mukana. Ja käytti kaikki siltä, että ne on vaan lähtenyt johonkin liikkumaan. Ja osasta näki sen, että se ei ole ollut kyllä niiden lifestyle aina. Yhtenä tämmöisenä konkreettisena esimerkkinä, että voi tapahtua tosi paljonkin niin kuin mielessä muutoksia. Jos ajatellaan ihan semmoinen tosi, niin kuin, jälleen kerran hyvin simppeli esimerkki siihen, että tavallaan jos meillä on tietyt kanavat, mitkä tuolla koko ajan menee, ja sitten jos siellä on blokkeja siinä, että ne kanavat ei pääse rullaamaan siinä, että tavallaan sitten jos siinä on niin kuin puhas ravinto, puhas, yleensäkin hyvät elämäntavat, niin sitten ne kanavat on auki, ja tavallaan sitten sitä kauttakin se tavallaan intuitio ja tämmöinen, miten toteuttaa sitä elämää, on paljon selkeämpi, hyvin semmoinen helpommin rullaava. Mm. Että se on silleen hyvin, hyvin yksinkertaisesti, niin kuin miten sen voi niin kuin nähdä. Mm. Sitten tulikin kommentti, että kyllä ihminen voi sairastella paljon, vaikka ruokavalio olisi kunnossa. Se on totta. Se on ihan täysin totta, koska se ruokavalio on vaan se yksi asia siinä. Että tavallaan just sekin, että just se linja siinä, että jos meillä on vaikka ruokavalio todella hyvässä kunnossa, niin se ei silti tarkoita välttämättä, että se ihminen on hyvinvoiva. Että se on vaan se yksi palanen siellä, että ne muut palaset siellä vaikuttaa niin paljon kuitenkin. Ja sekin, että mä vielä pikkusen palaan tuohon mieleen, että tavallaan, että jos me syö vaikka todella terveellistä ravintoa, mutta me ei itse fiilistele sitä yhtään, että se on vähän semmoista pakoomaista. Se ei ole yhtään linjassa sen kanssa sitten, että mitä haluaisi tehdä. Että just se, että sitten kun siinä on se linja, että oikeasti niin kuin fiilistelee sitä, vaikka sitä ruokaa, mitä syö, niin silloin se on enemmän linjassa ja se taas se vaikutus on paljon suurempi. Että se, että ei se ole pelkästään se fyysinen, koska siihen liittyy niin paljon muutakin. Ja tuo ravinto on yksi semmoinen asia, että totta kai se vaikuttaa, mutta se ei ole kaikki kaikessa. Hyvä kommentti, arvostan suuresti, sinun viisas mestari. Kiitos. Hyvä. Miten tämä niin kuin sielupuoli sitten? Mä itse kokisin sen, että se on hyvin pitkälti liitoksissa siihen, että miten me päästään toteuttamaan itseä. Että justiinsa, että se kumpuaa hyvin rehellisesti. Et sekin vaatii ehkä pienen semmoisen, että kuuntelee, että mitä oikeasti haluaa tehdä. Että jos on vaikka semmoisessa ympäristössä, mikä ei tue sitä, että olisi se sitten vaikka, että haluaisi vaikka maalata. Mutta sitten vaikka jos perhe ei ole semmoinen, että haluaa tukea sitä maalata, niin se on hyvin vaikea seurata sitä. Lähteä toteuttamaan sitä ja ottaa vaikka se oma aika itselle. Et tavallaan mä uskon siihen hyvin pitkälti, että se sielu vaan ilmentää itseä tietyllä tavalla. Ja se on niin liitoksissa siihen, että mikä siellä sisällä on se tunne, että mitä mä haluaisin tehdä. Hyvin, hyvin simppeli asia. Jälleen kerran siihen sydämen seuraamiseen ja sen toteuttamiseen. Mutta jos sitä ei toteuta, niin se tavallaan kärsii se oma ilmentäminen siinä. Näin mä sen ymmärrän, että sielu varmasti voi selittää monella muullakin tavalla, mutta se on se oma ymmärrys siihen, joo. Mistä lähestyvässä. No, onko sitten jotain muuta, että miten, niin kuin, miten tuohon puoleen pystyy vaikuttaa, kun se seuraa sitä sydämen ääntä? No, yksi elementti, ainakin mikä itse on kokenut hyvin tärkeäksi, on se, että tulee kiitollisuus asioihin. Ja se toisaalta tulee hyvin pitkälti sitten, jos on, niin kuin, vähän, jos nyt oli tässä tämä tietoinen hyvinvointi, että jos vähänkään tulee tietoisuutta, edes pikkusen,
lisää siihen, mitä oli eilispäivä. Ja ehkä me nähdään se, että hei, huomaatko, miten vihreitä nuo puut on? Huomaatko, miten siisti tuo seinä on? Miten kaunis tämä lautane on? Miten ihmeellinen tuo linnun ääni on? Että tavallaan kiitollisuus pieniin asioihin, jotka on siellä koko ajan olemassa. Mutta me ei välttämättä huomata niitä ollenkaan. Et sitten kun me ruvetaan niinku tietoisesti tekemään sitä vaikka, että ollaan kiitollisia. Vaikka 5 asiaa päivässä, että itse mä oon tänään todella, todella kiitollinen siitä, että päästiin Ilikangassa tekemään tänään seminaarisetti. Että tavallaan pikkusen edes tuon verran tuoda sitä niinku ajatusta siihen päivään. Koska se on niin helppo mennä vaan sinne saman rytmin mukana ja sitten unohtaa se, että miten paljon hyvää siinä oli. Mieti, me voidaan syödä, me voidaan juoda, me voidaan valita se, että missä me ollaan, me voidaan valita se, kenen ihmisten kanssa me ollaan. Me voidaan valita se, että annetaanko me toiselle ihmiselle oma läsnäolo hyväksyntä ja suvaitsevaisuutta vai hakataanko me sitä henkisesti ja fyysisesti. Et se on vaan valinta. Et toisaalta se, että sitten kun me tehdään tietoisesti se valinta, että me keskitytään niihin hyviin asioihin, mitä jokaisella on. Varmasti se, että ainakin pikkuhiljaa se rupeaa kasaantumaan, että tämä on todella hyvä päivä. Mm. Eikö se kuulostakin helvolta, kun Teemu sanoo, että niin kuin, se nyt on vaan valinta. Niin kuin, että mistä tahansa hetkessä voit valita, niin kuin, että nyt asiat on paremmin. Mä tiedän, että monella, jos on pitkää vuosia ollut semmoinen, että ei ole voinut hyvin ja on asiat ollut vähän huonommin, niin se voi olla vaikea niin kuin ymmärtää sitä, että se on vaan valintakysymys, koska se ei välttämättä tunnu siltä. Ja sinne niin kuin haluan oman näkökannan tuoda tähän niin kuin valmentajana, se on se, että sä oot kuitenkin harjoitellut niin pitkään niitä. Että jos oot pitkään harjoitellut sitä pahoinvointia ja niitä asioita, siis harjoittelu tarkoittaa sitä, että voinut pitkään pahoin, niin se, että sun tarvitsee pikkuhiljaa alkaa harjoittelemaan sitä, että sä voit hyvin. Että Teemu esimerkki, että vaikka 5 kertaa päivässä ajatella jotain, mistä sä oot kiitollinen, niin se on se, että jos sä ekana päivänä teet sen vaikka kerran, ja sekin on jo harjoittelua siihen suuntaan, että sulla on siellä yksi se hyvä ajatus, mikä tuo. Tai varmaan näissä niin kuin, jokaisessa asiassa, että keholle voi tehdä jotain, niin kuin aloittaa yhdestä asiasta, mielellä voi aloittaa yhdestä asiasta, siellä voi aloittaa yhdestä asiasta. Kyllä, todella hyvä pointti. Todella hyvä pointti. Ja just siinäkin se, että eihän nämä ole niin kuin, mikään toistaan parempia. Ei se ole niin kuin, yhtään sen parempi tila. Onko se onnellisuus vai onko siellä elämässä tosi paljon haasteita. Ne on ihan tasavertaisia asioita. Et jokaisella on kuitenkin ne omat haasteet, mitä on hyvä käydä siellä läpi. Et toisaalta se on ihan totta myös sekin, että se ei ole välttämättä helppoa. Mutta just se, että sen takia siihen pitääkin pikkuhiljaa niin harjoitella. Ei se pyörällä ajaminenkaan ollut helppoa, mutta sitten kun me reenattiin vähän aikaa sitä, niin kyllä se rupesi ilman apurattaita menemään. Et se on semmoista päivittäistä työskentelyä. Ja kasvamassahan täällä ollaan, että mikä se mahtavampaa, että meillä on se mahdollisuus, että päästään kukoistamaan, niin jokainen on tarkoitettu kukoistavaksi. Miten sitten, näissä itse asiassa ollut energiaa sulla, tai käsitys, miten energiaa, että onko se niin kuin, että jos puhutaan, että jokaisella ihmisellä on oma energia, niin se ei ollut varsinaisesti meidän päivä aiheessa, mutta onko se jotain semmoista, mitä sä itse tutkit? No, tietyllä tavalla. Ja taas siinä, kun se on yksi sana vaan. Että joku voi ymmärtää sen sanan energian ihan toisella tavalla. Joku voi heittää sen vaikka että luonto, ja se voi tarkoittaa sitä samaa, että se on se energia. Joku voi heittää vaikka uskonnollisia sanoja sinne, ja se on sille se energia. Että ne on vaan sanoja siellä, että mitä on siellä sanan takana. Mulle energia on sitä, mikä on täällä kaikkialla. Se on sinussa, minussa, tässä meidän välissä. Että tavallaan se on kaikilla sama. Ja me ollaan kaikki siitä samasta energialähteestä jollain tasolla kuitenkin tultu. Että on pikkusen erilaisilla ominaisuuksilla, mutta silti jokaisella on se pohja siellä samassa energiassa. Avasinko yhtään? Joo, kyllä. Ja mun mielestä toi, niin kuin, todella tykkään Teemun lähestymistä vasta sillä tavalla, että se on ainakin omassa elämässä avannut todella paljon, kun on ymmärtänyt sen, että niiden sanojen merkitykset, että kun kaikki, mitä me päämmekin sisällä puhutaan, se on kuitenkin sanoja. Jos emme pysäytä miettiä, että mitä se sana ihan oikeasti tarkoittaa, niin se ei välttämättä ikinä avaudu meille. Ja me voi olla, että niin kuin vastaus on ihan meidän vieressä, mutta me ei tajuta sitä, koska ei vaan niin kuin ymmärrä sitä, mitä joku sana tai mitä joku kysymys tarkoittaa. Loppujen lopuksi meidän ajatukset on yleisesti kysymyksiä. Ja se, että jos ei niin kuin oikeasti on miettinyt, mitä se kysymys tarkoittaa ja miten mahdolliset vastaukset voi olla,
niin yleensä ei välttämättä myöskään saa sitä ratkaisua. Kyllä. Ja siinä on just se, että kun me kiinnitetään niin voimakkaasti tiettyihin sanoihin, että me blokataan se saman tien sen sanan takia, vaikka me oltaisiin hyvin samaa mieltä, vaikka mitä sen sanan takana just onkin. Sen takia on just tärkeää, että niin avoimesti suhtaututtaisiin kaikkea ja kuunneltaisiin. Pyrittäisiin niin keskustelemaan ihmisten kanssa ja ymmärtämään se, että okei, tämä ihminen käyttää eri sanoja, mutta ehkä se tarkoittaa tuota. Kysyy sitä, että se avoimuus on niin tärkeää, että me saadaan sitä omaa ja toisten hyvinvointia kasvatettua. Mm, kyllä. Ja mennään vielä tuohon yhteisölliseen hyvinvointiin, mikä oli yksi meidän päivän aiheesta, ja mennään sitten vielä syvemmälle näihin kaikki. Mikä tämä yhteisöllinen hyvinvointi, mitä sä käsität? No oikeastaan sitä vähän me käytiin tuossa läpi. Just se, että tavallaan mun mielestä me ei pelkästään niin itselle eletä tätä elämää, että me jokaisella on kumppaneita, jokaisella on ihmisiä, ystäviä, rakkaita siinä ympärillä koko ajan. Tavallaan, että ehkä se voi olla semmoinen hyvä motivaatio siinä hyvinvoinnissa miettiä sitä, että hei, että mulla on näin hienoja ihmisiä tässä ympärillä koko ajan. Että mitä enemmän mulla on itsellä niin elämä energia, niin sitä paremmin mä jaksan olla läsnä niille ihmisille, kenen kanssa mä haluan viettää sen elämän. Että tavallaan se ainakin semmoinen pikku aavistus on, että joillekin se voi olla semmoinen litiikka. Mä voin kertoa yleisöllekin, että täällä on semmoisia itikoita, joilla on hirveä halu mennä suoraan silmään. Ja niitä pörrää tässä koko ajan meidän välissä. Mutta jatka vaan. Kyllä, kyllä. Missähän mä olin, emme itikko. Yhteisöllinen hyvinvointi, kyllä. Ja just siihen, että tavallaan kun se meidän oma oleminen ja esimerkki, kun se vaikuttaa siihen. Ja se, että kun se motivoi siinä, joo, nyt mä alan päästä kärrylle, mitä mä olin juttelemassa. Mutta se, että tavallaan se, että kun me voidaan tuoda toisillekin niin paljon hyvää, tosi paljon. Se, että jos me jaksetaan itse, niin silloin me jaksetaan tehdä sille toiselle tosi paljon hyviä asioita. Ja kun se ei ole yksi suuntaista, siinä yleensä käy niin, että se toinen saa sitä hymyn naamalle, sydämeen semmoisen mukavan tunteen, että oi että oli mukava, että se teki. Niin siinä saattaa käydä niin, että A, se tekee sulle jotain hyvää, B, tai se tekee hänen ystäville jotain hyvää. Ja tavallaan se yhteisöllinen hyvinvointi, että ei mikään ole loppupeleissä erillistä. Että mitä paremmin sinun ystävä voi, niin sitä paremmin luultavasti sinäkin voit. Ja tavallaan, että mitkä mahdollisuudet siinäkin on meillä. Että jos me esimerkiksi Suomessa ollaan kuitenkin hyvin kytköksissä toisiin. Että joka päivä me ollaan ihmisten kanssa tekemisissä. Että jos niin kuin pienikin yhteisö tai pieni määrä ihmisiä antaa toisille hyvää, mikä on se niin kuin lopullinen tulos siinä, mitä se aiheuttaa. Että se on niin kuin mun mielestä ihan uskomattoman kiehtovaa, että jonkinlainen niin kuin semmoinen panos antaa yhteisölle, jonkinlainen hyvä fiilis. Niin kuin on se sitten ihan työn ohella, kahvikuppisen ääressä, ihan missä tahansa, mutta jonkinlainen oma panos, koska se tuo myös meille itselle hyvää oloa. Mitä paremmin meidän yhteisö voi siinä ympärillä, niin sitä enemmän se heijastaa meille itselle sitä hyvinvointia. Että tavallaan kun ei mikään ole silleen loppupeleissä, että me tehdään vaan itselle, sinä teit itselle, minä tein itselle. Sinun tekemiset on vaikuttanut minun vuosia ajan ja ennen kuin mä edes tapasin sinä. Että tavallaan siinä tavallaan näkyy vaan se, että miten oikeasti me vaikutetaan ihmisiin. Jos me tehdään niin kuin valinta siitä, että vitsi mä haluan tehdä ensinnäkin itselle hyvää, jotta mä pystyn tuolle tekemään hyvää. Miten motivoivaa se on? Mitä paremmin jaksaa, niin voi olla sille vaimolle tai miehelle hyvä kotona tai lapsille, jaksaa olla lapsille läsnä, miten tärkeää. Että se, että se yhteisöllinen hyvinvointi kasvaa, niin mitä kaikkea me tullaan vielä tekemään? Uskomattomia juttuja ihan varmasti. Usko siihen hyvinvoimattaasti. Eli jos on hirveän itsekäs, niin se voi vähän haitata niin hyvinvointia, omaa hyvinvointia. Varmasti osittain. Ehkä se blokkaa siitä jonkinlaisen osan, mikä vielä mahdollistaisi, jos se itsekkyys häviäisi siitä. Se voisi olla se itsekkyys edelleen siellä, mutta jos se vähäkään laajenee. Ehkä siihen voisi tulla elementtejä, mitkä ei nyt mahdollistu, jos se itsekkyys on. Niin. Tästä päästään taas siihen, mitä se itsekkyys onkaan. Koska se on myös ihan oma sanansa. Ja multa usein kysytään, että, tai kommentoidaan monia niin kuin valmennuksia. Koska me tsemppaan ihmisiä tekee elämässä just sitä, mitä ne haluaa. Se, mistä mekin puhuttiin tässä. Ja monet kokee sen, että se on niinku itsekästä, että jokainen lähtee vaan toteuttaa itseään, niin se on niinku itsekästä. Ja mä koen, että se on just nimenomaan päinvastoin. No. Silloin on enemmän, paljon enemmän niinku myöskin ympärillä oleville, koska silloin itse voi paremmin. Mm. Et mä en koe sitä itsekyytenä. Mikä sitten onkaan niinku itsekästä,
Et ehkä se on, mä koen sen silleen, että se on sitä, että oikeasti katselee vaan omaa napaa, ei piittaa toisista. Mä koen sen niin, jokainen teistä voi kokea sen niin kuin omalla tavallaan. Haluatko kommentoida, mitä sulla on itsekkyys? Todella hyvä kysymys, mutta ehkä siihen voisi myös sen ajatuksen heittää, että voisi olla hyvin itsekästä miellyttää toisia koko ajan. Että se myös voisi mennä niin päin, että tavallaan on itsekäs, ettei anna niin kuin, että koko ajan miellyttää, mutta ei vaikka ota vastaan. Siinä voi olla sen, että blokkaa toiselta sen mahdollisuuden vaikka antaa. Että tavallaan sekin, että se teko ei välttämättä vielä määritä se, että onko itsekästä vai ei, vaan mikä on se motiivi sen teon takana. Että se on silleen, mutta tämäkin on semmoinen sana varmasti, että montako, jos kysyttäisiin kaikilta, että mitä on itsekyys, niin tulisi varmaan kaikilta erilainen vastaus vähän siihen. Se on ihan totta. Joo, mutta hyvä, että otit tuon toisenkin puolelle. Että sekin, että vaan palvelee muita tai tekee hyvää muille, niin siinäkin voi niin kuin, kyllä. Se voi olla niin kuin kanssa kääntyy itsekyyden puolella omalla tavalla. Joo, ja oikeastaan tästä voi niin kuin siirtyä eteenpäin näihin sen kysymyksiin. Tässä oli, otetaan tässä välissä yksi kysymys ja liittyy tähän, että kun puhuttiin näistä yhteisöistä ja ympärillä saattaa olla tosi paljon ihmisiä, jotka voi huonosti, niin miten niin kuin pystyy semmoisessakin yhteisössä, tai mitä tehdä, jos on semmoisessa yhteisössä, missä ympärillä on huonosti voivia ihmisiä, ja huomaa, että se vaikuttaa niin kuin itseäkin hyvin merkittävästi. Tämä on varmaan tilanne, mikä on monilla, että se ei ole välttämättä semmoinen erikoislaatuinenkaan, että se voi olla hyvinkin monessa yhteisössä tämmöinen tilanne. Hyvin haastava tilanne ensinnäkin, hyvin haastava tilanne. Se, että miten tavallaan se yhteisö vaikuttaa siihen, että vaikuttaako se itseensä negatiivisesti, tai toisaalta vitsikö ei ole positiivista eikä negatiivista, kun kaikki on vaan tapahtumia, mutta toisaalta se, että minkälaisen vaikutuksen antaa sen yhteisön tehdä itselleen. Ja se, että taas kuinka, millä tavalla hyväksyy itse sen yhteisön. Että onko itse siinä yhteisössä semmoinen, että ei hyväksy toisten valintoja. Että se on mun mielestä hyvin tärkeää, että on se sitten sen hyvinvointia tukeva vai ei. Me voidaan tehdä se valinta, että hyväksytäänkö me sen ihmisen omat valinnat. Että se on loppupeleissä ainut, mitä me pystytään tekemään. Että jos me ei hyväksytä, niin se ainakin aiheuttaa meille sitä, että me ei voida itse siinä hyvin. Että me hoksataan se, että tavallaan me taistellaan itseä vastaan, koska me ei itse vaan hyväksytä sitä, mitä muut tekevät. Mutta se, että miten siihen vaikuttaa, mä uskon hyvin voimakkaasti siihen, että sillä omalla esimerkillä se on kaikista paras tapa vaikuttaa. Se, että jos me tuputetaan, ei sitä kukaan halua ottaa vastaan. Se, että itse... Mutta se vaatii sitä, että on vahva, että jos on niinku ympärillä semmoinen yhteisö, joka ei tue sitä, niin se vaatii uskomattoman vahvuuden siihen, että pystyy toteuttamaan sitä. Että ei tavallaan se, minkä sanan minä valitsen, että me ei suututa ketään, ehkä semmoinen vievä energia, että se ei vee sieltä voittoa, että semmoinen tuova energia pysyisi siinä pinnalla. Että tavallaan se on hyvin haastavaa, ehkä siihen voisi tehdä semmoisen, että hankkii jostain muualta semmoisia, jotka tukee sitä. Ja sitten menee sinne yhteisön sisään ja että silloin, että siellä on jo niin vahva se oma luottamus siihen asiaan, että pysyy siinä. Että vaikka olisi mikä se yhteisön vaikutus siitä. Ja luottaa siihen, että sillä omalla esimerkillään pystyy vaikuttamaan, koska me jokainen vaikuttaa. Ja sekin, että mä uskon siihen hyvin voimakkaasti, että jos on 100, otetaan vaikka 1000 ihmistä sanomassa, että tuota taloa ei voi rakentaa. Mutta ei se vaan niin kuin 1-10 ihmistä, että sanoo, että totta kai se voi rakentaa ja se talo rakentuu, vaikka ne 1000 ihmistä sanoisi siinä, että ei sitä pysty rakentamaan. Että tavallaan se on niin voimakas se tuova energia, että se mun mielestä aina vie vähän, niin kuin, ei tarvitse olla niin kuin tasoissa määrällisesti, vaan se, että siinä on niin suuri voima, semmoinen positiivinen voima takana. Mutta hyvin haastavaa se tuomassa yhteisössä on, sitä ei mikään kieltänyt. Joo, eli tässä oli ihan niin kuin kyse, että jos on niin kuin työpaikalla vaikka niin kuin hirveästi negatiivista energiaa. Sä toit tähän niin kuin, uutena puolella se, että ei ole negatiivista eikä positiivista, vaan tapahtuminen. Onko negatiivisia tai positiivisia ihmisiäkään, tai negatiivista tai positiivista käyttäytymistä? Jokainen määrittelee sen omalla tavallaan. Mä ehkä lähtisin sen määrittelemään sillä tavalla, että on erilaisia. Hyvin erilaista energiaa saa vaikka henkilöstä A kuin henkilöstä B.
että se on aina erilainen, mutta turhaa sitä määrittelemään sille, että kumpi on parempi, kumpi huono, ne on yhtä tasavertaisia. Ja molemmat asutaan kuitenkin tällä samalla planeetalla, niin että et me voidaan joko taistella sitä henkilö B:tä vastaan tai hyväksyä ne molemmat. Et tavallaan se, että et me jokainen kuitenkin ollaan erilaista. Ja se, että jos vaikka kysyttäisiin jostain asiasta, että onko tämä sun mielestä hyvä. Jonkun mielestä se olisi hyvä, jonkun mielestä se olisi paha. Se on taas niin yksilöllinen näkökulma siihen. Et mun mielestä se on vähän hassua. On se haasteellista myös sekin, että positiivista ja negatiivista ei ole. Et kaikki on yhdenvertaisia. Mutta se myös helpottaa siinä, että okei, ihan sama mitä päivän aikana tapahtuu, niin ne on tapahtunut. Ja tottaa sen vastaamaan. Se mitä mä oon nähnyt, niin sä toimit näin, mutta miten sä oot oppinut toimimaan tällä tavalla? Jos ajatellaan, niin sehän on kuitenkin käyttäytymistä, se on toimintaa, se on valintaa, että niin kuin pitää kaiken tasavertaisena. Vai onko aina ollut näin? Ei ole ollut aina. Ei. Hyvä kysymys, todella hyvä kysymys. Ei ole aina ollut. Ensinnäkin suurin, mitä en ole hyväksynyt, niin on itseäni. Olen hyväksynyt hyvin paljon, mitä ulkopuolella tapahtuu, mutta itseäni en ole hyväksynyt monena hetkinä ja monena vuosina. Ja tavallaan tekoissakin se oli se, että et en hyväksynyt itseäni, mitä toimii. Eli ei ollut aina. Mutta mistä se ehkä lähti? Todella hyvä kysymys. Vitsi, Ilkka, pystyttää. Ehkä se on semmoinen tietynlainen prosessi vaan, mikä käynnistyy jossain vaiheessa väistämättä. Ja sitten me tehdään se valinta, että kohdataanko me se oppi vai ei. Että ehkä meille annetaan ne opit vaan elämässä, mitkä meillä on tarkoitus saa. Että me voidaan itse sitten valita, että otetaanko se oppi saman tien vai 25 vuoden päästä pääseinään hakkaamisen jälkeen. Mut ehkä on tapahtunut semmoisia asioita, mitkä on pysäyttänyt miettimään ja tavallaan sitä kautta semmoinen prosessi, mikä on edelleen tänä päivänä käynnissä, ei sitten lopu koskaan. Et toivottavasti me kasvetaan ja kehitytään jokainen tässä. Mut en osaa sanoa mitä yksittäistä hetkeä, että mikä. Mutta se on tullut joka tapauksessa sitä kautta, että olet pysähtynyt miettimään asioita. Ja oletko sitten kääntynyt ajatukset siihen, että niin kun, alkanut vain muuttaa niitä. Sanoit tästä, että ollaan vaikka niin kun viidestä asiasta kiitollinen joka päivä. Niin oletko itse tehnyt näitä ja sitä kautta niin kun tullut tähän pisteeseen, mitä olet tänä päivänä? No vuosien mittaan erilaisia juttuja on tehnyt, että tavallaan sekä ei ollut missään vaiheessa vakio, että se on ollut aina semmoinen, mikä on tuntunut hyvältä siihen hetkeen. Mutta joka päivä teen jotain, että tavallaan se pysyisi yllä. Mun mielestä nämäkin on asioita, että ei ne pysy vaan siinä semmoisena, ellei niille tee jotain. Se on vähän niin kuin suihku. Jos näet käy, varsinkin tropiikissa, jos näet käy päivittäin suihkussa, niin ei se pysy se pressiolotila yllä. Sulla täytyy toistaa niitä asioita. Ja se, että tiettyihin hetkiin toimii tietyt asiat eri tavoin. Että joskus se on se, että on kiitollinen, joskus se on vaan se, että pysähtyy. Mulle on tosi voimakkaasti auttanut se, että on ollut luonnossa paljon. Ja meistä luonto on kertonut mulle vaikka mitään hyviä asioita. Ja tavallaan se, että ei mihinkään kiitota, iisisti, kaikki on tässä. Että tavallaan jokaisella on niitä eri paikkoja varmasti, että ei se välttämättä se luonto ole kaikille, mutta itse on kokenut sen tosi tärkeäksi. Mutta toisto, kaikessa se toisto. Aivan. Ei se, että tietäisikö. Hyvä. Ja lisää tulee. Mennään syvemmälle näin kaikkiin juttuihin. Voisin, että käytäisi jotain konkreettisia juttuja läpi, mitä niin kuin ihmiset pystyy hyödyntämään mahdollisimman hyvin. Mä uskon, että on parhaita tapoja siihen vastata ihan näihin kysymyksiin, mitä voidaan vastaamalla käydä läpi. Ja ihan, jos aloitetaan tästä, että tässä on mun mielestä mielenkiintoinen kysymys, että jos ihmisen keskeiset hyvinvointiresurssit piiputtaa pahoin, ja tälle kysyjä on tarkoittanut terveyttä ja taloutta ja ihmissuhteita, ja mielestäni se on hyvä, että tuotiin niin kuin tämä raha ja ihmissuhteet, ne on niin kuin kuitenkin merkittävänä osana kanssakin hyvinvointia. Niin miten kokee aitoa hyvinvointia, jos on romuttavilla ja kaikki? Onko se mahdollistakaan silloin, jos näitä elementtejä ei ole siinä? Ei välttämättä ole. Et ehkä lähtisi semmoista uudelleen rakentamista sitten tekemään. Tai jossain tapassa muutoksia, että jos se tavallaan jos se työkään ei ole koskaan semmoista, mitä on tuonut minkäänlaista hyvinvointia, miksi ihmeessä siellä pitäisi olla? Että tavallaan, joo.
hyvin vaikea sitä on nähdä, että hyvinvointia on, mikä niin tuommoiset elementit ei ole siellä mukana. Että ne tavallaan taistelee siellä itseä vastaan. Et jonkinlaista muutosta ehkä olisi sitten tarpeellista tehdä. Että se muutos ei välttämättä ole aina mukavaa siinä hetkessä, kun se muutos tehdään, mutta ehkä se lopputulos on siinä, mikä palvitsee sitten. Miten sä koet, että onko hyvä, niin kuin, tietysti on yksilökohtainen juttu, mutta onko hyvä aloittaa jostain tietystä vai jostain yleisesti useammasta jutusta? Varmasti hyvin yksilöllistä. Että jos sanoisin yhden mallin, tekisin taas semmoisen kopia olettaisin, että se sopii kaikille. Mutta ehkä pointtina on taas se, että tekisi jotain. Että tekee se samaan tien. Että on se sitten vaikka, että kun ravinto on niin helppo, että jokainen meistä pystyy tekemään tänään yhden ravintopäätöksen, jota alkaa toteuttaa kaiken aikaa. Et tavallaan se, että ottaa vaikka yhden asian. Jollekin se toimii, että muuttaa kaikki saman tien. Jollekin se on täys mahdottomuus. Se nähdään niin isona kokonaisuutena, että se on helpompi lähteä pienistä osista sieltä liikenteestä. Hyvin yksilöllistä. Mutta mä tekisin jotain. Että mikään kokee, että on vaikka helpoin lähteä liikenteeseen. Että jos se on vaikka se, että on aamulla huono olo, niin miksi se on? Että lähtee miettimään vaikka sen ravinnon kautta se, että voinko mä tehdä tänään yhden asian, jota mä toistan vaikka 2 viikkoa, joka ikinen päivä. Ja sen 2 viikon jälkeen ottaa vaikka jotakin muuta siihen lisäksi. Että tavallaan kun se me ihmismieli on niin hassu, että jos meillä on tämmöisiä asioita, jotka tavallaan vastustaa. Ja jos me koko ajan annetaan niiden vastustaa, eikä tehdä mitään, me vaan taistellaan itseä vastaan. Se on niin hassua, miten tuo ihmismieli toimii. Että tavallaan kun me lähdetään jotain toteuttaa, me saadaan ehkä uutta ajatusta, joko itsestä tai ulkoa päin. Että tavallaan sen takia, sen ansiosta ehkä pystytään toteuttamaan sitä jotain toista asiaa, jota ei välttämättä nähdä siinä hetkessä. Saiko kysyjä yhtään nyt kiinni tästä? Mutta hyvin haasteellinen tila. Hyvin haasteellinen tämäkin. Joo. Jostakin on joka tapauksessa lähdettävä liikkeelle. Kyllä. Mun mielestä se on kyllä. se yksi tärkeä pointti, minkä itse olen oppinut matkan varrella. Että jos tilanne ei ole hyvä, ei se auta, että jää sitä niin kuin pyörimään maleksimassa ympärille, vaan se, että lähtee liikkeelle. Kyllä. Myöskin tuo energiaa, kun liikkuu jollakin tavalla eteenpäin. Kyllä. Kyllä. Joku viisas sanoi joskus niin, että tieto ei ole viisautta, mutta tieto, mitä otetaan käyttöön, on todellista voimaa ja viisautta. Me voidaan tietää asioita vaikka kuinka paljon, mutta ellei me oteta niitä käyttöön, mitä hyötyä niistä on loppupeleissä. Mutta ihan sama, mikä se muutos, jos se on se tarve, koska ei se olemassa, niin tekee sen niin kuin hyvin suvaitsevasti. Ei siihenkään tarvitse sellaista itsensä hakkaamista ottaa. Että ottaa sille, että hei, näissä voi olla parantamisen varaa, että lähtee, että mä teen sen, mitä tänään pystyn tekemään ja katson, mihin se riittää. Suvaitsevasti siis. Jos me puhuttiin, että mitä se hyvinvointi on, niin mitkä olisi sitten niin kuin, okei, me ollaan käyty erilaisia keinoja läpi, mutta koet sä, että on semmoista jonkinlaista täydellistä hyvinvointia ja miten se on se, kun saavuttaa? Mä uskon, että me ei olla sitä vielä koettu. Mä uskon, että on asioita, missä me voidaan kehittyä hyvin paljon. Mutta se, että me eletään semmoista aikaa, että meillä on aika haasteellista pitää se tasapaino. Et meillä on hyvin paljon informaatiotulvaa, on paljon enemmän, ruoka on hyvin paljon ravinneköyhempää, mitä se oli esimerkiksi 100 vuotta sitten. Et meillä on paljon enemmän haasteita. Et semmoisen täydelliseen terveyteen, se on, mä uskon, että me ei olla sitä vielä koettu. Tarkoitatko se meille, niin kuin minua ja sinua, vai niin kuin ihan kaikki. Ehkä muutamia tyyppejä, jotka on ollut sellaisilla hyvillä leveleillä, niin on saanut jonkinlaisen pilkahduksen siitä. Mutta mä uskon, että senkin takia hyvinvoinnissa on niin eri tavallaan näkökulmia siihen, että no ensinnäkin A on se, että jokaisella on se, mistä tavallaan se lähtökohta, mistä katsoo sitä asiaa. Mutta myös se, että kukaan ei oikeasti niin kuin tiedä ihan tasan tarkkaan asioita, mitään asioita. Ei me tiedä sitä, mitä huomenna tapahtuu. Me voidaan kuvitella siihen semmoinen jonkinlainen rakenne, mutta ei meillä ole koskaan varmoja siitä. Ja myös hyvinvoinnissa se, että täydellinen terveys. Meillä on ehkä semmoinen käsitys siitä, mutta meillä on luultavasti vielä koettu sitä. Mutta eikä, siis, ja kaikki ei tarvitsekaan olla niin sanotusti täydellistä, koska me ollaan täydellisiä silloin, kun me ei olla täydellisiä. Että tavallaan niin kuin, että mahtava ilmi. Että se tulee se suvaitseminen myös siihen, että et meillä ei tarvitse olla tuolla jossain, että me oltaisiin jotenkin hyviä, täyteläisiä ihmisiä, koska me ollaan tämmöisenä just täydellisiä.
Että toisaalta nyt muutan kaiken, mitä sanoin. Kyllä me koetaan täydellistä terveyttä joka ikinen hetki tässä ja nyt. Me voidaan nousta sinne ja kasvaa ja kehittyä mennä siinä polulla eteenpäin. Mutta... niin kuin onhan puhuttu, että tässä hetkessä loppujen lopuksi kaikki on hyvin. Kyllä, kyllä, kyllä. Okei, niin kun puhutaan tästä hetkestä ja mä koen, että sä oot hyvin tämmöinen läsnäoleva ihminen, niin miten sä teet sen? Kerro, niin kuin, että miten sä oot harjoitellut sitä ja miten sä saat aikaa sellaisen hyvän läsnäolon niin kuin, konkreettisena niin kuin tavallaan ohjeena myöskin kuuntelijoille. Okei. No, ensinnäkin siinä on käynyt semmoinen hassu juttu, että on tehnyt tiettyjä asioita elämässä, mitkä on auttanut viemään semmoisen läsnäolon tilaan ennen kuin edes tajusin sitä. Että tavallaan niin kuin tein asioita, esimerkiksi tanssi on ollut mulle hyvin meditatiivinen tila, että ollut siinä, että läsnä, kun se on aina uusi tilanne, se on aina niin kuin lapsi, kun olisi keksinyt jotakin uutta ja leikkii siinä. Mutta en mä tajunnut sitä, että hei, tämähän on just sitä, mitä jotkut puhuu tuolla tuommoisena käsitteen. Että se on tietyllä tavalla kulkenut aina jossain muodossa mukaan semmoinen tietynlainen semmoinen uusi haasteellisuus, että näkee tavallaan sen, että mitä nyt tapahtuu ja kun on siinä. Ja silloin nämä olet koko ajan läsnä. Jos se on koko ajan sitä samaa rutiinia, se on niin helppo sitten, että no niin, tavallaan se mieli lähtee siinä harhailemaan. Et silloin kun se on aina vähän semmoinen, että mitäs täällä on nyt kulman takana. Mutta käytäntöä, nyt mä aina lähtee tämmöiseksi käytäntöön tai tämmöiseksi paisutteluksi. Mutta käytän juttuja joka päivä, joka ikinen päivä, ottaa vaikka sen, että okei, aamulla ennen kuin herää, niin 3-5 asiaa, mistä on fiiliksissä. 3-5 asiaa, hyvin helppo. Ennen kuin nousee sieltä sängystä, mieluiten ennen kuin silmiä avaan, miettii 3-5 asiaa, mitkä tuo itselle sitä hyvää oloa. Mistä on kiitollinen esimerkiksi. Toinen juttu. Hyvin helppo. Tämä on niin helppoa, että joku siellä viisestä. Taas se puhuu itsestäänselvyyksiä, mutta istuu joka päivä hiljaa. Et jollekin se meditaatio on niin kamalan pois luotava sana, mutta kuuntelee itseä. Kuuntelee itseä. Joka päivä. On se sitten 5 minuuttia tai 15 minuuttia. Mutta siinä nämä pääset siihen hetkeen, että voit oikeasti kuunnella, mitkä ne on ne ajatukset, jotka siellä pyörii joka päivä. Sehän on maailman helpoin. Mutta sitten mä ehkä tämmöisen tekemiseen sanoisin, me suomalaiset tykätään liikkua. Meillä on kuitenkin semmoinen liikkuva kansa kaikesta huolimatta, vaikka nykyisin tämä istuminen on entistä enemmän läsnä. Mutta se, että menee ja kävelee hiljaa. Ihan täydellistä. Ihan täydellistä. Mieluiten, jos on vielä luonnossa. Kävelee hiljaa ja keskittyy omaan hengitykseensä. En tiedä mitään parempaa tapaa olla läsnä, kun tavallaan koko ajan tulee jotakin. Tuleeko tietty haju, tuleeko tietty ääni, kuuluu raksahus. Mulla esimerkiksi yksi parhaita kokemuksia läsnäoloista, niin kuin tämmöisessä kävelyhommissa on se, että mä olin semmoisessa pienessä viidakossa ja käveli siellä. Mä en tuntenut sitä viidakkoa, se oli ihan semmoinen tuntematon paikka. Mä kävelin ilman kenkiä siellä. Mä kävelin sille uskomattomaa hitaasti ja se oli semmoista, niin kuin, että joka ikinen rasahus, mikä tuo oli tuo ääni. Koska siinä oli niin se, että se oli haasteellista, kun se ympäristö oli täysin uusi. Eli toisaalta jo sillä, että menee jonnekin uutta, jos on vaikka työreitti, menee uutta reittiä sitä työreittiä. Paljon enemmän ehkä havainnoi sitä, että mitä siinä tapahtuu. Että jonkinlaisen kaavan rikkomista, hiljentymistä, kuuntelemista, hyvin simppeleitä tekoja. Yksi, mikä on myös itselle ollut hyvä, niin on tämmöiset vaikka fyysiset pelit, vaikka koripallo, ihan täydellistä. Koko ajan tapahtuu, ootko sinne läsnä, jos et ole, niin pallo on naamassa. Simppeleitä. Hyvin simppeleitä. Mutta jokainen voi niitä tehdä. Hyvä. Mun mielestä tuossa oli hyviä konkreettisia vinkkejä. Ja jos, niin kun, jos sä tiesit jo nää, niin mun rohkaisu on se, että kysymys oikeastaan siihen perään, että teet sä niin. Eli jos et ole tehnyt niin, niin kokeile, tee sitä. Ja seuraa tulokset. Huomaat, mitä sulle tapahtuu. Ja jos sulle taas oli tämä uusi juttu, uutena juttuna, niin ihan samat ohjeet, eli rohkeasti vaan kokeile sitten, mikäli haluat kokea enemmän sitä läsnäoloa ja hyvinvointia. Ja tässäkin oli vain muutama juttu, että nehän voi niinku muokata hyvin erillä tavalla, että okei, otetaan vaikka se kävely. Kävely takaperin vaikka julkisissa paikoissa. Hyvin erilainen kokemus. Että tavallaan miten siinä sitten reagoit siihen, että rupeeko vähän jänskättämään, rupeeko pelottaa, rupeetko tarkastelemaan enemmän liikennettä, kun et koko ajan tiedä sitä, muuta sitä. Ja nämähän oli vain yksittäisiä juttuja, mutta ne voi kääntää niin monella tavalla eri. Niin kuin kokeilta. Kävelkää takaperin. Fiilistelkää.
Ja jos sulle jooga tuttuu tai tämmöinen, niin se varmasti, tai vaikka ei olisikaan, niin mä koen, että jooga on yksi hyvä tapa tähän, mihin mä oon itsekin tutustunut tässä viimeisten vuosien aikana. Mutta Teemu innoittamana mä oon nyt joka aamu viimeisen viikon ajan noussut päälläni seisomaan ja hengitellyt siinä omaan tahtiin. Tehnyt sen, ihan aloittanut sillä tavalla, että tehnyt sitä ovea vasten tai niin seinää vasten, jolloin mä oon saanut, että jos on tasapaino heittänyt, mun jalat on kopsahtanut siihen oveen tai turvallisesti tullut sitten niin toiseen suuntaan. Mutta mä oon kokenut, että se on tehnyt tosi hyvää sille mun omalle läsnäololle tehdä sitä. Mä oon tosi aktiivinen, menen niin joka paikkaan ja näin, niin mä koen, että tarvitsen tommosia pysähtymisen hetkiä. Ja toi on niin kuin auttanut tosi paljon, että kiitos siitä, että innoitit vaan sen viime viikolla tekemään. Ja se ei ollut loppujen lopuksi mitään muuta, kun sä itse näytit esimerkiksi. Näinpä. Ja sä uskallisit tarttua siihen omaan fiilikseen, mikä tuli. Kiitos siitä. Ja tämä on oikeastaan niin kuin itse asiassa vinkkinä siihen kanssa, että kun sä näet jonkun hyvinvoivan ihmisen tai joku, joka näyttää, että se tekee jotain, missä hän näyttää, että hän voi todella hyvin. Ja sä voit aina mennä kysymään, että hei, miten sä teet ton? Tai mitä sä tuossa teet, kun sä näytät niin hyvinvoivalta? Mä itse asiassa joskus, kun mä kiinnostun tästä aiheesta, mä kysyin, mä saatan kysyä metrossakin ihmisiä, kun metrossa näkee sen, että niin kuin suurin osa ihmisistä on vähän niin kuin jotenkin allapäin. Tai jossain muussa julkisessa kulkuneuvossa, varsinkin niin kuin isoissa suurkaupungeissa, mukaan lukee Helsinki. Ja niin kuin jos menee metrossa ja siellä yksi ihminen hymyilee leveästi, niin voi mennä oikeastaan kysymään, että hei, mitä sä teet? Ja ei niin kuin pahalla kysymään, että hei, mitä sä nyt siinä hymyilet, vaan nimenomaan päinvastoin. Mikä saa sut hymyilemään? Koska kun mä katson tänne ympärille, sä oot ainut, joka tekee niin. Niin mikä saa sut hymyilemään? Mitä sä ajattelet? Mitä sä oot tehnyt tänään? Miten sä oot tullut tossa mielenkiintoista? Aivan. Todella hyvä vinkki. Ja se kyllä se pätee kaikkeen. Että tavallaan kysy niiltä, jotka tekee jo sitä. Kysy ammattilaiselta, jolla on se niin kaikki linjassa siinä asiassa. Niin esimerkiksi... Sen takia sinä olet täällä. No toivottavasti jotain voimme jakaa, että jokainen saa sen oman peilauspinnansa siihen. Mutta kaikkea se pätee. Joo. No se oli joku esimerkki. Joo, just siihen esimerkiksi. Mulle esimerkiksi netti on hyvin tuntematon. Tai ei se mikään tuntematon, mutta hyvin paljon juttuja, missä joudun tai pääsen oppimaan ja haastamaan sitä, että miten tämä toimii. Ja siinä taas, että on kysymys sulta paljon neuvoa, koska sä ihan selvästi tiedät ja toteutat niitä juttuja. Niin se, että kysyä aina sieltä, missä jo tehdään asioita. Se on niin, mun mielestä se on ainakin itsellä ollut semmoinen, että kysyä vaikka tyypiltä, joka on kirjoittanut jo kirjan, että hei, miten tuo kirja, mitä se vaatii? Että se kaikkeen pätee. Joku on kasvattanut hyvän terveen lapsen, niin kysyy, että hei, mitä juttuja sä oot tehnyt siellä? Ja tämä on oikeasti niin merkittävä neuvo, että mulla on mennyt vuosia oikeasti tämän ymmärtämiseen ja toteuttamiseen. Ja jos sä oikeasti ymmärrät tämän kunnolla, että se on helppo tietää, että joo, kysy siltä, joka tietää. Mutta jos sä oikeasti meet ja toteutat sitä, meet kysymään niitä asioita. Esimerkiksi tänään mä olin sen takia siinä hedelmäryhmässä, Fruiterian ryhmässä. Eli mua kiinnostaa, mä olen nyt viime kesästä asti tutkinut sitä, että niinku, tavallaan kokeillut, että syön pääasiassa hedelmiä näin. Mä halusin mennä sinne ja kysellä muilta, ketkä toteuttaa semmoista elämäntyyliä. Mistä tahansa asiasta löytyy jo olemassa oleva ryhmä. Ja kun sä mainitsit netin, niin netin kautta ne ryhmät löytyy tänä päivänä. Niin kun sitä kautta me löydettiin tämäkin ryhmä, mitä mä olin tänään tapaamassa. Eli todella paljon on jo valmiina, kun vaan menee ja ottaa selvää. Kyllä. Ja just se vertaistuki siinä, miten tärkeää se on, että jaksaa vaikka panostaa siihen hyvinvointiin, että kun on se oikeasti vertaistuki, joka tukee sitä. Se on uskomattoman pitkälle vievä. Hyvä. Hei, otetaan nyt ihan suoraan semmoisia niin kuin kysymyksiä ja vastauksia tässä. Teillekin, jotka olette linjoilla, niin voit lähettää kysymyksiä tänne. Mä tiedän, että tässä matkan varrella on jotain teknisiä ongelmia, niin kun mä oon todella pahoillinen niistä, että se on meistä riippumatonta ja niin kun on pahoillinen siitä, että me voi tarjota semmoista yhteyttä, mikä pelaisi takuu varmasti. Ei, joka tapauksessa äänittäjänä pitäisi olla kaikki kyllä kunnossa. Yksi kysymys oli tässä, että
kasvamassahan me täällä ollaan, niin mitä sä tarkoitat sillä? No ihan sitä, että jos ajatellaan, että me jokainen synnytään tähän maailmaan, niin mun mielestä se meidän yksi rooli ja tehtävä on siinä, että me ollaan täällä oppimassa, kehittymässä, kasvamassa kaiken aikaa. Että tavallaan mennä sitä polkua askele askeleelta eteenpäin. Siis eikö se olekaan se, että me käydään töissä jo? Jos se määrittelee itse niin mikä jotte. Ja sekin voi olla todella hyvä kasvupaikka. Ja, silleen, ja taas se, että kun se kasvu ei mun mielestä sulle mitään poissa. Että tavallaan totta kai, että me ei ole tässä sanomassa, että älä tee sitä, tee tuota, vaan kaikkeen ne voi soveltaa. Ja mun mielestä se, että me ollaan täällä oppimassa. Että se ei lopu tiettyyn ikään, kun se kasvu loppuu, kehitys loppuu, vaan kaiken aikaa voidaan oppia, ymmärtää, laajentaa omaa käsitystä enemmän. Sitä meinasin tässä. Joo. Ja hyvä. Ja tosiaan jokainen mun mielestä määrittelee sen, että mitä me ollaan täällä. Kyllä. Ja mitä sinä olet täällä maailmassa tekemässä. Kyllä. Ja kaikki yhtä hyvin. Niin. Ja tiedän, että osa niin kuin, ei voi hyvin sen takia, koska ne ei tiedä, minkä takia ne on täällä. Ja mun mielestä silloin ihan sä voit vastata tähän kanssa, koska mä tiedän, että moni kuuntelijoista, ainakin meidän asiakkaat pohtii tätä, että mikä se mun juttu on, minkä takia mä oon täällä elämässä. Ja mä tykkään yksinkertaisesta ratkaisusta, ja se on se, että jos et sä oikein tiedä, niin tee sitä, mikä niinku, tai toteuta sitä, mikä on ekana mielessä, tai sitä, niinku, että elä sit sen mukaan, mitä sä jo teet tällä hetkellä. Sehän voi olla se. Kyllä, kyllä. Ja just silleen, että ihan sama, että onko se juttu, vai onko se vasta se huomisen juttu, niin se, että joka päivä kuuntelee kuitenkin sitä, että tavallaan ei vie mitään epäselvänä kuin itsestään selvänä. Se, että mikä tänään tuntuu hyvältä, niin kuuntelee myös huomenna, että onko se huomenna se juttu. Että kaiken aikaa se kuuntelu. Että se on jotenkin oleellista kanssa siinä. Hyvä kommentti mun mielestä Merviltä, että on hyvä muistaa, että kaikki eivät voi tehdä ammattia hyvinvoinnista, eikä se näitä ihmisiä huonommaksi tee. Ei tietenkään. Ja kaikista ei tule valmentajia tai kirjailijoita, eikä tarvitsekaan silmäiskuna. Ja silti kaikki voivat tulla tietoisesti hyvinvoinnista ja tietoisesti pyrkiä siihen. Kyllä. Voikaa hyvin kaikki. Täysin samaa mieltä. Kyllä, samoin. Eli nyt on ollut viime vuosina tämmöisenä, voisi sanoa jopa buumina, että ihmiset niin kuin vaihtaa alaa ja haluaa hyvinvointialalle. Ja mun mielestä oli hyvä kommentti ja haluan korostaa ainakin itse sitä, että se, että sä voit omassa elämässä hyvin, niin ei sun tarvitse olla hyvinvointialalla. Näinpä. Ja semmoinen elokuva kuin Peaceful Warrior, en tiedä, onko Teemu nähnyt sitä, löytyi meidän verkkokaupasta pieni mainos tässä. Se on mulle ollut yksi inspiroivimmista elokuvista. Siinä on Nick Nolte on tämä näyttelijä ja hän näyttelee myös roolissa, että hän on bensa-asemaa pyörittää siinä. Ja nuori kundi siinä sitten on sillä tavalla, että vähän, että mitä sä nyt täälläkin vaan pyörität tätä bensa-asemaa, että jos sä tiedät niin paljon elämästä, niin minkä takia sä oot jollain bensiksellä vaan töissä. Ja sitten, että hei, en ole missään bensillä töissä, että mä oon täällä palvelemassa, että mä palvelen täällä ihmisiä. Joten mä koen, että ihan sama, mitä sä teet tällä hetkellä töissä tai työssä, niin se on jollakin tavalla sä palvelet kuitenkin johonkin suuntaan. Ja se on hyvä juttu ja sä voit voida siinä hyvin. Että mun mielestä kenenkään ei tarvitse välttämättä vaihtaa työstään johonkin toiseen työhön, että voi voida hyvin. Vaan se on sitä, että sä alat voimaan niin kuin siinä hyvin ja nauttimaan sitten, mitä sä teet. Kyllä, kyllä. Tosi hyvä kommentti ja hyvä, että sanoit, jos me ollaan jollain tavalla sanottu vastaista, niin hyvä, että sanoit, koska me ollaan ihan täysin samoilla linjoilla tuossa, että justiinsa, kun se hyvinvointi kuuluu kaikille, just sille lapselle, sille työssä käyvälle, sille kotiäitille, sille kirjailijalle, sille kummille, joka täällä kadun varressa on, että se on kaikille. Että justiinsa se, että kun me toteutetaan itseä niin eri tavoin, että se jokaisen tapa on niin täydellinen, mutta kun se hyvinvointi tukee sitä, että justiinsa se, että jokaisen yksilöön sovellettavissa oleva asia, eikä silleen koskaan toistaan parempi tai huonompi. Kyllä hyvä kommentti, arvostan. Mikä oli hänen nimensä? Mervi. Kiitos, joo. Mervi. Joo. Joo, tosi hyvä juttu. Oikein hyvä. Hei, lisää kysymyksiä. Onnehan tullut. joku ilmeisesti
kaipaa tasapainoista ja eheää oloa ja kokee sen ehkä omalla kannaltaan hyvinvoinniksi, niin tietysti se helpottaa, että tietää, että mitä se tasapaino ja eheä olo tuntuu. Mä koen, että sä oot tasapainoinen ihminen, niin miltä se tuntuu? Se voi auttaa jotakin ihmistä pääsemään siihen. Vaikkakin siltikin mä koen, että jokainen itse määrittelee sen, että mitä se tarkoittaa. Näinpä. Itse hyvä kysymys. Nämä on loistavia kysymyksiä. Mitä on siis tasapaino minulle? Sitäkin kysyttiin. Miltä se tasapaino tuntuu? Miltä se tuntuu silloin, kun on tasapainossa? No se tuntuu siltä, että se ei ole koskaan paikalla ole. Se ei ole mikään semmoinen, ainakaan mulle tämmöinen tila, vaan se on semmoinen, että tulee vähän haasteita jompaan kumpaan suuntaan. Mutta kyse, ainakin itse koen, että se tasapaino on just siitä, että se ei lähde käsistä koskaan. Et välillä on just sitä, että välillä väsyttää vähän enemmän, välillä on huomattavasti paljon enemmän energiaa. Et se on tavallaan aina se tasapaino. Et ei niinkään stilli paikalla oleva, vaan semmoinen aaltoileva. Itse koen, että se tasapaino on sitä. Et se ei ole liian ääripäin ihminen. Taas joku viisas sanoisi, että not too high, not too low. Hyvä. Mun mielestä tämä on merkittävä kysymys. Voiko parantumattomasti sairas voida hyvin? Haasteellinen kysymys jälleen kerran. Minä olen toisaalta siinä mielessä jäävi vastaamaan, koska en ole kokenut sellaista tilaa, niin mulla on ehkä hyvin helppo sanoa sanoja, mutta mitä tekisin itse siinä tilanteessa. Mutta jos näin niin kuin ajatuksen tasolla voi leikkiä sille, en sen kokemuksen, koska mulla ei ole sitä kokemusta siitä, niin varmasti on mahdollista, koska jos miettii, niin kuin, on niin monta esimerkkiä siitä, että on parannuttu sairauksista, johon on sanottu, että et sä voi parantua, sä kuolet. Ja silti ihmisellä on ollut niin kova halu vaikka elää, että se on, että ei, mä tuun tämän selvittää. Ja silloin yleensä ne keinot löytyy. Että tavallaan uskon, että se on mahdollista, mutta se vaatii jälleen tämän uskomattoman sisäisen voiman, että se on siellä. Että se lähtee niin kuin tavallaan ilmenemään itseään. Mutta nämäkin on varmasti semmoisia tilanteita, mistä mulla ei ole kokemusta, että se vaatii joka päiväistä työskentelyä, että se ei ole semmoinen, että kaikki muuttuu, vaan koko ajan palaa palalta. Lähdetään sitä muuttaa. Mutta mä voisin tuohon ehkä sanoa semmoisen, niin esimerkiksi epigenetiikka on nykyisin semmoinen aihealue, mikä monia kiinnostaa. Ja on tavallaan huomattu se, että geenit ei enää määrittele meidän olemusta täysin. Me pystytään itse määrittämään sen, miten me aktivoidaan omia geenejä. Mietittää sitä lausetta. Me voidaan vaikuttaa joka ikiseen omaan geenimme, mikä meidän olemuksessa on. Ja tämmöisiin niin vaikka sairauksiin, sehän on loistava juttu, koska me pystytään avittamaan sillä mielellä, että miten se keho lähtee niitä prosesseja sieltä aukomaan. Että tämmöisiä juttuja, niin kuin, totta kai se on uskomaton, niin kuin, se on haasteellinen ja pitkä polku varmastikin. Mutta se on hyvä tietää, että se on mahdollista. Ja on se sairaus tai olotila tai tila mikä tahansa, niin aina on joku, joka on siitäkin jonkinlaisen haasteen niin kuin päässyt yli siitä. Että tavallaan että löytää sen ensinnäkin sen, että tämä on mahdollista, varmasti on mahdollista, ja lähtee sitten sitä toteuttamaan. Inspiroituu vaikka just niistä ihmisistä, jotka on kokenut tämmöisiä haasteita, ja vähän niin kuin, että mitä siellä on tehty, mikä on ollut se mindset. Mutta jos on tämmöinen tila, niin todella paljon voimaa ja valoa sinne suuntaan. Tärkeä, hyvä, haasteellista varmasti, en epäile hetkeen. On, ja ei varmasti kukaan muu ei voi sillä tavalla ymmärtää. No tosiaan mä voisin yhtyä tuohon silleen, että kun mä oon vienyt sitä mindsettiä itsellä eteenpäin ja myöskin jokaiselle, varmasti kuunteleekin, niin sitä, että kaikki on mahdollista. Et se, että niin monia sairauksia on, mistä voi parantua tai on erilaisia ratkaisukeinoja siihen. Ja sen takia mun oma vinkki on se, että et googlaa ja löydä ihmisiä, jotka sairastaa sitä samaa sairautta, mikä sulla on. Ja löydä, että ketkä on niin ratkaissut jollakin tavalla sen tilanteen. Mun mielestä ihminen voi voida hyvin, vaikka se olisi todella sairaskin, parantumattomasti sairas. Että niin kun, mä oon niin paljon tässä viimeisten vuosien aikana, mä oon kiertänyt seminaareja, mä oon tavannut siellä ihmisiä, joilla niitä ei välttämättä raajoja ollenkaan tai voi olla niin kuin, siis todella erilaisia juttuja, ja siltikin ne on niin kuin voinut
voinut niin kuin hyvin ja nauttinut elämästä. Kyllä. Ja täällä on nähnyt ihan, tuolla näkee kadulla, sellaisia, että me näen, että, niin kuin, että ne voi kyllä niin kuin hyvin, mutta voi olla, että niillä on niin kuin rajat ei ole kehittynyt kunnolla, tai siellä on ollut yksi mies, joka on palannut ihan täysin naamasta. Ja mä en tiedä, että voiko ne kaikki hyvin, mutta se, että se on kuitenkin mielen sisällä on se hyvinvointi. Kyllä. Yksi esimerkiksi inspiroivimpia ihmisiä, mitä itse tapasin viime vuonna, oli semmoinen suomalainen kuin Noora Västinen. Hän on pyörätuolissa ja todella, todella hyvinvoiva ihminen. Luennoi ja fiilistelee ja antaa hyviä vinkkejä ihmisille ja todella niin kuin säihkyy semmoista uskomatonta elämänvoimaa, että aina se on mahdollista, että siinä mielellä on todella suuri rooli siinä. Hmm. Kyllä, mutta toki täytyy itse uskoa siihen, että se on mahdollista. Kyllä. Ja tähän liittyy, että jos on sillä tavalla, että semmoinen elokuva tuli mieleen kuin Perhonen lasikuvussa. Eli se on sellainen, missä mies halvaantuu täysin ja vaan mieli ja toinen silmäripsi toimii. Ja suosittelen sitä elokuvaa katsoa, että hän löyti niin kuin sen hyvän olon ja onnen pelkästään mielessä. Ja mun mielestä on sillä tavalla hyvin inspiroiva. Aivan. Tähän liittyy. Aivan. Okei, otetaan muutama kysymys sen jälkeen. Lopetan tältä päivältä. Pistää semmoinen tykitys. Anna tulla, mä yritän olla lyhyt. Joo, kyllä. Minkä ikäisenä voi vielä oppia hyvinvointia? Kaiken ikäisenä. Yksikin oli semmoinen tutkimus, missä 80-90-vuotiaat pistettiin salille ja ne rupesivat kehittämään lihasmassa. Kaiken ikäisenä. Joo, hyvä. Miten ylläpitää kiireisessä arjessa hyviä ajatuksia ja hyvinvointia? Pysähtymällä, kuuntelemalla, antamalla aikaa itsellensä joka ikinen päivä, vaikka miten tärkeää olisi kaikkialla muualla, arvostamalla itseä. Eli todennäköisesti ne samoja vinkkejä, mitä tässä jo aikaisemmin käytiin. Tämä menee suoraan henkilökohtaisuuksiin. Mikä on sun suurin oivalluksesi elämässä? Oho, hurja. No jos yhden sanon, niin ehkä yksi oli semmoinen, muutama vuosi sitten oli reissaamassa kans Aasian suunnalle ja oli silloin yksin liikenteessä ja tuli semmoinen todella niin kuin hetki, että koin, että mulla ei ole mitään väliä. Mä mietin sitä, että vitsi, jos mä nyt kuolisin, sillä ei olisi oikeasti loppupeleissä mitään väliä. Et toki niin kuin tietyt ihmiset surisivat sitä sen pienen hetken, mutta se, että maailma jatkaisi joka tapauksessa niin kuin eteenpäin mennä. Sen jälkeen seurasi hyvin pitkä. Tai mikä välttämättä pitkä ollut, mutta päivän mittainen semmoinen hyvin tyhjyys, kun koin, että onko tässä nyt mitään väliä, että mitä täällä oikeasti tekee. Mutta sitten kun se päivä kääntyi loppuun kohti, niin täysin hetkinen, jos sillä ei oikeasti ole mitään väliä, että jos mä oon poissa, niin eikö se myös tee sen, että sillä, mitä mä tein nyt, niin mä voin itse antaa sen merkityksen sille, että mä voin tehdä ihan mitä tahansa. Ei se niin suuresti välttämättä vaikuta siihen, että jatkaako maailma kulkua vai ei. Se oli hyvin vapautta. Tyhjyyden kautta semmoinen tietty vapautus, että no huhhuh. Miksi ei tekisi sitten niin kuin ihan peleikästä niitä, mitä fiilistelee? Että se oli yksi. Muutamia muuta, mitä on ollut sellainen, niin ehkä tämmöisten läheisten ihmisten menettäminen, niin ne on pysäyttänyt hyvin. Ja tavallaan sitten, mutta sen jälkeen on seurannut aina hyviä juttuja. Että ne on semmoisia pysäyttäviä. Mutta pysäytys on aina jostain syystä, se vaan tekee meille hyvää. Ennen tai myöhemmin, niin se tulee. Tämä oli itse asiassa mielenkiintoinen, että sanoit, että toisen ihmisen kuolema, ja se vaikuttaa yleensä. Tämä moni vaikuttaa todella merkittävästi sinne ympärillä olevien hyvinvointiin. Ja minulta on tiettyjä ihmisiä kuollut elämän aikana. Ja mä en tiedä, miten mä olen tarkalleen oppinut, mutta mä olen kokenut aina, että se on niin kuin ollut se kuolemaakin vain yksi osa elämää. Että se elämä niin kuin meillä ympärillä olevilla on niin kuin jatkunut. Ja tämä niin kuin ihan niin kuin sivulausana tähän. Ajattelin vaan niin, että jos sulla on ollut itsellä omassa elämässä sellainen tilanne, niin jollakin tavalla näe se niin kuin osana elämää ja muista, että sun elämä jatkuu ja varmasti niin kuin, siis tämän, mä uskon, että kaikki tietää tämän, mutta se, että oikeasti jollakin tavalla ajattelu toteuttaa. Toki niin kuin on kaikki oma suruaikaiseen näin. Mutta esimerkiksi se, että mulla oma isän kuolema mahdollisti sen, että mä kiinnostuin hyvinvoinnista. Mä en olisi tässä, ellei se olisi tapahtunut. Mutta tavallaan aina sinne jotain seuraa. Aivan. Siis joka tapauksessa seuraa. Kyllä.
jos on stressi ja se, että on koko ajan jännittynyt, niin miten pääsee pois siitä kierteestä? Yksi ehkä semmoinen, mitä ei ole vielä tässä, tai tuli esille pienesti, mutta syvä hengitys. Et siitä on tehty jo niin ihan tämmöistä länsimaalaista tutkimusta kuin sitten itämaista tutkimustakin jo vuosituhansia. Et pelkästään sillä hengityksellä me voidaan oma verenpaine ja tavallaan se hermosto rauhoittaa. Tutustu syvään hengitykseen. Säästät satoja ja tuhansia euroja, että sulla ei tarvitse käydä missään muualla kuin keskittyä siihen omaan olemiseen. Syvä hengitys kuulostaa simppeliltä, mutta testaa joka päivä, keskityt syvään hengittämiseen, vapautat sen tietyllä tavalla sen energian, mikä siellä on blokkineet, ja sisään sitä positiivista energiaa. Syvä hengitys. Hyvin simppeli, mutta toimiva. Mä lanseerasin tuossa aikaisemmin semmoisessa kuin Elämäsi muutos videovalmennuksessa, joka alkoi tänä vuonna eka kertaa, niin semmoisen termin kuin hymyilyhengitys. Ja se on periaatteessa, että syvää hengittää, mutta hymyilee samaan aikaan. Mä koen, että se on mulle parhaimpia tapoja päästä voimaan hyvin niin kuin elämässä. Loistavaa. Hymyilyhengitys. Ja hyvin yksinkertainen juttu. Okei, mitkä on Teemu sun tärkeimmät rutiinit, jotka sä teet päivittäin, jotka parantaa sun omaa hyvinvointia? Monia on käyty jo tässä, että pyrin niitä tekemään sen aina päivän vaatimalla tavalla, että on siis kiitollis. Mutta syvä hengitys on ehdottomasti yksi, että tavallaan sellaiset tietyt rutiinit, jotka olen kokenut, että ne vaan tukee mua, mä haluan pitää. Et yksi on se, että aamulla niin kuin ennen kuin mitään, niin keskity itseäni sen tietyn ajan, että nesteytän kehoni, niin liikun eri tavoilla eri aamuisin. Tietynlaista semmoista keskittymistä, että mikä on tänään tärkeää, mikä on oleellista, keskity olennaiseen, rakas, kun sanoisin näin. Että tavallaan semmoisia hyvin pieniä asioita, mutta se, että kun on rutiinina siellä, syön tietynlaisen aamiaisen, joka sille päivälle tarvii, että se tukee sitä sen päivän toimintoja. Et hyvä hengitystä, nesteyttämistä, liikettä, fiilistelyä, joka päivä fiilistelyä ja sitä, että saisi jonkinlaista inspiroitumista. Ja ehdottomasti ihmisiä, koska ihmisiä tekee tästä kaikesta niin paljon syventiä vaan. Että jakaa niitä hetkiä niin mahdollisimman paljon rakkaiden ihmisten kanssa. On se sitten joku metsänkeijukainen tai sitten joku rakas ystävä jostain pusikoista. Että jakaa niiden ihmisten kanssa niitä hyviä hetkiä. Ihmiset. Vielä tarkennus, menee sulla pitkä aika noihin esimerkiksi tämmöisiin aamurutiineihin? Riippuu päivästä. Että jos on vaikka joku aikataulu, mitä kyllä harvemmin on nykyisin, että pyrkii määrittämään sen, että se ei ole se aamukiireellinen. Mut puolesta tunnista, joskus 2 tuntia, että se riippuu ihan sen päiväfiiliksestä. Jos on oikeasti semmoinen, että pääsee vaikka heräämään puhtaassa luonnossa, niin silloin tykkää, että antaa sille aikaa. Että kunnon hengittelyt, kunnon avaukset, kunnon nesteytykset ja hiljentymiset ja hengittelyt. Hyvin erilainen päivä kuin se, että hyppää suoraan sängystä ja lähtee toimimaan. Hyvin erilainen. Hyvin erilainen. Ja mä haluan korostaa sitä, että teette sitten mitä tahansa työksestä tai mikä tahansa sun päiväohjelma, sun on mahdollisuus tehdä se valinta ja käyttää se 1,5–2 tuntia joka päivä itsellesi siihen omaan hyvinvointiin. Ja jos susta tuntuu, että sulla ei ole aikaa sille, niin mun rohkaisu on jälleen kerran, ota se aika, tee se, koska sitä kautta sä saat enemmän aikaa, sä saat enemmän energiaa, paremmin sitä hyvinvointia, nyt kokemaan niin paljon muita muutoksia. Niin kuin puhuttiin, että ruoka vaikuttaa siihen mieleen ja näin, niin se, mun näkemys maailmassa on se, että kun sä muutat yhden asian, niin alkaa muuttaa monia muita. Kyllä. Ja siinä haluan vaan puskea, että se mitä Teemu sanoi, että oikeasti ota se ja tee se. Sitä katsotaan. Varsinkin jos se kutsuu, että tavallaan se, että kuuntelee, että mikä on just sulle se juttu. Että se ei välttämättä yksikään näistä, mitä mä sanon, mutta kokeile muuttaa niitä siihen oman näköiseksi. Yes, todella. Kyllä. Juurikin näin. Okei. Okay. Aletaan olemaan ihan viimeisellä kysymyksellä. Nyt katsotaan tästä vielä 2 sulle. Miten uskaltaa luopua entisestä tutusta ja turvallisesta, joka ei ole tyydyttävää ja uskaltaa innostua, hypätä uuteen tuntemattomaan, parempaan elämään? Miten uskaltaa? Niin. No, ehkä sillä, että vitsikö, ei meillä ole mitään menetettä.
ei yhtikäs mitään. Vaikka hyppäät tänään, niin se ei tarkoita mitään, että mistään tarvitsisi luopua. Tai ehkä joskus on syytä jostain luopua. Mutta se, että kun ei meillä ole mitään menetetty, meillä on pelkästään vain saavutettavia asioita. Mikä ei, miksei? Why not? Aika hyvä pointti. Et, joo, ei, tai mitä sä tarkoitat, että meillä ei mitään menetettävä? No tavallaan kun se, kun me monesti vaan pelätään sitä, että me joudutaan jostain tutusta ja turvallisesta luopumaan, jos me hypätään sinne. Et se on enemmänkin se, että ei me välttämättä pelätä sitä tuntematonta, vaikka me sitäkin pelätään, mutta enemmän me ehkä pelätään sitä niin kuin luopua siitä jostain vanhasta. Mutta eihän me koskaan luovuta siitä, mehän aina voi ottaa se takaisin. Ei mikään ole pysyvä. Kuitenkin, että nämä voit joka ikinen päivä tehdä ne valinnat uudelleen. Että jos se hyppääminen tekeekin semmoisen, että ei tämä nyt ollutkaan se juttu, ainakin sä tiedät, sitten sä voit mennä vaikka takaisin. Ei meillä ole mitään menetä. Ei yhtikäs mitään. Erittäin hyvä pointti. Tämä oli niin kuin mullekin niin hyvä muistutus. Jälleen kerran. Jälleen kerran yksi asia, mikä kyllä mä tiedän tuolla. Mutta se, että oikeasti toteuttaa sitä. Okei, mainitse paras tai muutama parhaista kirjoista, jotka sä oot lukenut. Ja mä kysyn tämän sulta silläkin, että mä uskon, että se, että minkä vaikutuksen alaisena sä oot ollut, kirjat, tapahtumat, ihmiset, ne on kasvattanut susta sen, kun sä oot tänä päivänä. Mä käyn itse termiin harjoitellut, niin mitkä on tuonut sut tähän pisteeseen? Aika todella paljon hyviä kirjoja on olemassa. Mulle itsellä ei ole semmoista mitään uskonnollista suuntaa, mitä haluan tukea tai silleen, koska mun mielestä ne on kaikki hyviä. Mutta se, että buddhalaisissa jutuissa on kokenut, että siellä on hyvin simppeleitä juttuja. Simppelille miehille simppeleitä juttuja, jotka voi tavallaan ottaa käytäntöön, että on se näkemys mikä tahansa. Et siellä on hyviä juttuja. Dalai Lama on ihan fiksu kaveri. Että semmoisia hyvin, niin kuin, että Dalai Lamassakin on se, että se on niin simppeli, on niin kamala simppeli. Sieltä on kokenut tosi hyviä juttuja. Tosi paljon ravintoa on keskittynyt tässä viimeiset vuodet. Että semmoinen, jos jollain kiinnostaa ravinto, niin semmoinen kuin Healing with Whole Foods, jonka rakas ystäväni antoi minulle kerran lahjaksi, niin se on kokenut todella semmoisen niin keho ja tavallaan sen ravinnon ja mielen niin vaikutukset. Se on ollut tosi hyvä kirja. Siinä muutama. Wayne Dyer oli jossain vaiheessa silloin, kun aloitteli lukemaan tämmöisiä asioita, niin tutustui häneen tuotantoon, että siellä on semmoisia kans maanläheisiä. Mä tykkään maanläheisistä jutuista, jotka pystyy ymmärtämään helposti. Mutta hei, ehkä tähän semmoinen käytännön vinkki. Ne kirjasto, ne heti huomenna kirjasto, kuuntele, niillä kirjalla on aina joku sanottava siellä. Niin kuuntele, mikä kirjahylly ensinnäkin kutsuu sinua ja mikä kirja, ota se. Että tavallaan se yksilöllinen, se tietoinen hyvinvointi siinäkin, että tekee sen niin kuin oman fiiliksen mukaan. Koska se fiilis kertoo aina jotain. Ensimmäisiä kirjoja, mitkä tietyllä tavalla lähettivät tälle polulle, oli ihan sille, että mä menin vaan ja silleen, että tuot, täältä, tämä. Ja se oli yksi parhaimpia kirjoja, mitä lukin. Että se seuraa sitä fiilistä. Ja. Mennäisin kysyä, että vähän tarkennusta kuitenkin. Että et Wayne Dyerin kirjoissakin niin kuin näkyy hänen omaa matkansa tosi paljon. Että vähän, että jos lukee hänen ensimmäisiä kirjoja, niin ne on aivan toisen tyylisiä kuin sitten taas myöhemmät kirjat. Että mitä kirjoja sinä tarkoitat? Niistä on jo useampi vuosi, kun olen lukenut. Mitähän siellä oli? Siellä oli ainakin yksi, missä oli semmoisia kokoelmia, että oli niin kuin eri mestareita. Ja se oli todella hyvä. En nyt en muista kyllä nimiä ollenkaan. Mutta useampi niitä silloin aikanaan luin kyllä, että ne oli, koin niitä itselleni. Hyviksi jäiseksi. Hyvä. Mutta sä voit etsiä nämä Teemun lukemat kirjat, jos ne kiinnostaa. Ja siltikin niin kun fiilistele sitä kirjaa, onko se sun juttu. Jos ei se ole, niin yritä semmoista, mikä niin itseä kutsuu. Mutta uskon, että kirjat on hyvä tapa kyllä, niin kehittää itseään ja sitä omaa hyvinvointia. Kyllä. Ja ehkä siihenkin just, että mitä tietoisempi siihen tulee, että mitä mä tarvin nyt. Se, että onko se hyvinvointi, onko se talousasiat, onko se vaikka nettimarkkinointi. Mutta tavallaan kun fiilistellä on yksi, että mitä, miksi ja sitten, että miten, että mitkä kirjat sitä tukee. Että vähän se mieli tai se ajatus on niin mukana siinä ennen kuin sitä kirjaa menee hakemaan. Mitä minä tarvin nyt? Kysy se vaikka kysymys ääneen, että mikä kirja tukee minun kasvua ja kehitystä nyt kaikista paljon. Aivan. Oikein hyvä. Hei, kiitos Teemu ihan äärettömän paljon siitä, että tulit tänne jakamaan ajatuksia. Tämä on ollut mulle mielenkiintoista.
kasvattavaa. Mä uskon, että aina voi mennä niin kuin eteenpäin elämässä ja aina voi oppia lisää. Ja vaikka olisi kuinka tuttuja juttuja, niin aina voi niistä oppia. Mä tiesin, että sulla tulee joka tapauksessa jotain semmoista, mikä on uuttakin. Kiitos, kiitos. Suunnaton kunnia. Olen katsonut Ilkan menoa tässä muutaman vuoden. Se on niin hassua, kun asioita tietyllä tavalla katsoo vähän taaksepäin. Ja sitten mitä pitemmän aikavälin katsoo, niin sitä hoksaa, että hetkinen, että sitä kasvua on toivottavasti ehkä tässä tapahtunutkin. Niin suunnaton kunnia on istua tässä kanssasi, koska arvostan sinua ihmisenä aivan äärettömän paljon. Kiitos. Ja toivottavasti myös jonkinlaisia pieniä vinkkejä, vaikka ehkä puhuttiinkin tämmöistä itsestäänselvyyksistä, niin toivon, että siitä jonkinlainen ajatus jäi kuten mukaan, kun olitte läsnä. Kiitos, aika kova meidän. Teemu on innoissaan ja mä oon täällä innoissaan, mutta se ei varmaan kenellekään mikään uusi asia. Kiitos jokaiselle kuuntelijalle ja tästä hetkestä äänite laitetaan tulemaan ja ensi viikolla jatketaan uudessa nettiseminaarissa. Oot tervetullut linjoille mukaan sitten. Silloin aiheena itsevarmuus ja sillä jatketaan elämää eteenpäin. Ja silloin hyvä linkitys myöskin tähän hyvinvointiin. Me jatketaan täällä iltaa. Oikein hyvää päivänjatkoa sulle ja kaikkein parasta sun omaa elämää. Voi hyvin joka hetki. Näin me teemme. Heippa. Moi moi.